Olli, vaikka me ollaan eri mieltä asioista, mä silti rakastan sun intohimoa. Mä rakastan sua. Annaks sä naisen päättää? No ihan lääkäri. Jätkä vetää vapa YouTube-videossa. Oli Barry suvatsi vain niin heikko. Muutama hakemus lyhtyä tyke. Eiköhän sillä jo passarius lähe. Miks sä rakoitelet silmiäs koko ajan? Läski ukko vetää kaksi käsi vapea. Ajo toi parta vittu mongoloidi. Aivopeso jättänyt kehitys huomaa seksi. Miks oli Barry vittu niitä mietti? Huomio huoria tikkoteinit. Fasisti natsi ja rasisti. Vasemmistolaisten lempitermi. Huomaan, että teillä on täällä tosi mielenkiintoinen kissakeskustelu meneillään. Oisin halunnut tietää, että onko se totta, että toranssit kissat on flipannut. No tietenkään se ei pidä paikkaansa. Miten vitun tyhmiä te voitte olla? Minkä takia oranssit kissat olisivat jotenkin erilaisia? Onko meillä oikeasti... Tämä on sama keskustelu kuin että blondit hukkuu tiskialtaaseen. Ja punapäillä ei ole sielua. Senkin vähälyset. Ai voi, tänään meillä on tiedossa Mikko Bäribuumia hieman. Mä avasin itselleni tähän jopa Plague Inkin, että mä saan tämän ajan kulumaan. Ja mitä muuta tämä nyt sanoisi. Joku tuossa mainitsi, että kohta on tonni täynnä ja se on totta. Se on totta, kohta on tonni täynnä. Mä oon iloinen, että tonni ei ollut täynnä jo ennen tätä striimiä, se oli vähän mun huoli, koska sit mä ajattelin, että mun olisi täytynyt tässä striimissä tehdä jotain spesiaalia. Nyt luojan kiitos, se jää sunnuntaille. Luojan kiitos, se jää sunnuntaille. En jaksa. Oi. Ootko Olli tavannut oranssia kissaa? Kyllä. Kyllä olen. Mitä Olli Nämpee? Mikä Olli Nämpee, kun Mikko, kun Bäribuum valehteli mielenosoituksessa. Joo, no se oli ihan, mä pääasiassa nautin siitä klipistä, mä tykkäsin tota sit buuauksesta ennen kaikkea. Joo, tuleeko se kenellekään yllätyksenä, että nuori perussuomalainen valehtelee? Mä en tiedä, katsoinko kukaan sitä oikeasti ja närkästyy. Ei ole todellista, en voi sanoa YouTubessa moro. Mitä vittua? 1. BKT on kasvanut 74 miljardia viimeisen 10 vuoden aikana. 2. Vuonna 2022 Suomessa oli enemmän työpaikkoja kuin koskaan. Joo. Mainostin sun YouTube-kanavaa TikTok-videolla tänään. Lainasin niitä klippiä, toivottavasti ei haittaa. Olkaa tietoisia, että mun klippejä, multa saa lainata materiaali ihan niin paljon kuin haluaa. Mä en välitä. Ei haittaa näin ollen. Antaa palaa. Me ollaan kuitenkin kaikki kommunisteja tai jotain sinne päin. Oi. Tota. Kysymys kuuluu. Meillä on tässä tämmönen Bäribuumin Mikko. Näkyy. Tiedättekö te? Tiku. Vai taku? En muista. Sitten meillä on tämmönen peli, jossa mä tuhoan koko maailman. Kysymys kuuluu, että katsotteko te mieluummin näitä ihmisiä täällä puhumassa, vai katsotteko te mieluummin maailmaa tuhoutumassa? Te saatte päättää. Minä en niin välitä. Saatte itse päättää, kumpaa mieluummin katsotaan. Joka tapauksessa Mikko Bäribuum ja Lauri Lyly kuuluu taustalla. Hyvä tietää, kopioin sulta yhden kirjan, myyn nyt sitä toisella nimellä. Okei. Siinä menee raja, että jos puhutaan kirjojen lainaamisesta, niin se alkaa olla semmoista, että mä en enää tykkää siitä kovin paljon. Mutta enemmänkin silleen, että mun puhetta voi lainata, kun mä puhun asioista. Sitä voi lainata.
kirjojen lainaaminen. Paitsi jos kaverille lainaat kirjaa, se on ihan ok. Voiko olla molemmat? Niin, no kai molemmatkin voisi olla, jos mä nyt jaksan vittu säätää niin, että molemmat näkyy. Siinä vaan menee hetki, kun mä sit säädän näitä. Katsotaas. Mitenhän mä tän tekisin sitten? Nasima Razmyar oli Mikaa kuulustellut ennen vaaleja ansiosidonnaisen leikkauksista. Mika oli kieltänyt, vaikka vaalikone vastauksessa lukee juuri toista. Joo, no, älkää ihan tosissaan kuvitelko, että tää on jotenkin rehellinen kaveri. Sillä on syy se, minkä takia se haki perussuomalaisiin. Katsotaan, kun Miko tuhoaa maailman. Meillä on ikävä kyllä, ei ole Miko tuhoamassa maailmaa. Meillä on AY-liike on tuhoamassa maailmaa. Onko Plague Inc. jo saanut persuviruksen? No en tiedä, ei kai. Liian myöhäistä, kopioin sun kaikki kirjat tässä välissä, kun sanot, että saa lainaa. Ois tullut nopeampi korjaa. No mun moka sitten. Nimeä patogeeni Mikon mukaan. Ei, ehkä seuraava. Pitäisikö mun nyt sitten yrittää miettiä, että miten mä saan. Ei se ole kuin asettelukysymys. Asettelukysymyshän se vaan on. Video game. Game capture scene. New source. Ink. Onks toi hyvä, jos se on tossa? Näettekö se tosta tarpeeksi vai pitäisikö mun saada se isommaksi vielä? Kertokaa, jahka tiedätte. On hyvä. Hyvä on. Okei, jätetään se siihen. Pitäisikö meidän pikkusen vielä säätää koko? No, en mä ihan oikeasti jaksa. Annetaan se olla siinä. Laitetaan vähän nopeutta tähän keskusteluun. Ja sitten aletaan tuota maailmaa. Toki se voisi ottaa äänet päälle. Ja näistä edessä hämmättävistä lakkopäivistä meillä saa tänne vieraaksi Lauri Lyly, SDPn kansanedustaja. Onko äänet ihan hyvät? Tervetuloa. Kiitos. Ja Mikko Bergbom, perussuomalaisten kansanedustaja. Tervetuloa. Kiitoksia. Joo, Mikko, onko nämä nyt tulevat lakkopäivät, mitä on ilmoitettu, ja siihen osallistuu oikeastaan poikkeuksellisenkin laajasti näitä eri liittyen, onko ne oikeuden mukaisia mielestäsi? Vähintäänkin ne on todella surullisia, että tähän on ajauduttu tähän pisteeseen tässä maassa, että lähdetään lakkoilemaan poliittisesti, demokraattisesti valittua eduskuntaa ja sen luottamusta nauttivaa hallitusta vastaan näin jyrkillä toimilla, kun nämä lakot tulee olemaan. Niillä on ihan suoria vaikutuksia tähän kansantalouteen. Ne kohdistuu suomalaisiin yrittäjiin, joiden yritysten kyky kilpailla maailmanmarkkinoilla sekä ihan Suomen sisämarkkinoilla heikentyy näiden lakkojen seurauksena merkittävällä tavalla, eli ihan ne todella surullisia. Oikeudenmukaisuudesta voidaan sitten varmaan jälkiviisastella tulevaisuudessa, mutta fakta on se, että niillä on merkittävää vaikutusta suomalaisiin yrityksiin. Kyllä, ja kenen syytä se on? Hallituksen, koska hallitus ei kykene hallitsemaan, valtakirjan omatessaan hallitsemaan suomalaista AY-liikettä, vitun looserit. Monen työntekijänkin, joka ei halua lakkoilla. Yllätyykö sä, että nämä lakot tulee näinkin laajana? En yllättynyt. Uskon, että jos täällä on todennäköisesti nähtävissä myös jatkoa, näin veikkaisin. Joo, mites Lauri sitten,
SDPn oppositio näkökulmasta, niin, ja myöskin sulla on pitkä tausta, muun muassa ihan SAK:n puheenjohtajana on toiminut monta vuotta, niin tuliko nämä sulle lainkaan yllätyksenä? No ei tullut yllätyksenä, että ensinnäkin se yllätys on ollut ehkä siinä, että tässä ei ole saatu aikaiseksi asiallisia neuvotteluja osapuolten välillä, että nämä on ollut hyvin niin kuin yksipuolisia nämä hallituksen toimet, ja hallituksen kirjaukset on suoraan kirjoitettu sieltä työnantajan tavoitteista, ja ne on suoraan siellä ne kirjaukset. Ja kun tässä aloitetaan Kiinasta, saatana. Työmarkkinoilla tähän asti, että osapuolet on keskenään sopineet kaikista työehtoihin ja turvaan ja pelisääntöihin liittyvistä asioista. Ja nyt tässä on hallitus hypännyt niin kuin, tavallaan työnantajan rooli. Vaaleissa äänestettiin, joten olkaa seuraat 4 vuotta turpa kiinni, vittu nimenomaan. Klassinen. Ja ottanut työnantajan tavoitteet hallitusohjelmaansa hyvin yksityiskohtaisesti, niin en mä sitä ihmettele, että sitten palkansaajaliike laajasti nyt SAK, STTK ja AKAVA, kaikki on niin kuin reagoinut tähän, ja ne leikkaukset ja ne esitykset ovat todella dramaattisia ja isoja ja hyvin periaatteellisia, joihin varmaan tässä vielä päästään katsomaan, että mitä ne oikeastaan pitää sisällään. Joo, tuossa kun totesit, että perinteisesti osapuolet ovat sopineet, niin ketkä nämä osapuolet sitten perinteisesti on Suomessa ollut? No, se on Elinkeinoelämän keskusliitto, EK ja kuntatyönantajat ja sitten 3 palkansaajan keskusjärjestöä, jotka on sopineet aika paljon niin kuin lainsäädäntöpohjista ja olleet näissä lainsäädäntökomiteoissa mukana ja kaiken näköisissä taustavalmisteluissa. Ja kun täytyy se historia muistaa, että Suomessa 1940 tammikuun kihlaus oli ensimmäinen, jossa osapuolet tunnusti toisensa. Eli liitot tunnustivat toisensa, että nyt me voidaan ruveta neuvottelemaan työehtosopimuksia ja siitä. Ja siihen tehtiin lainsäädäntöisesti kylkeen, että mitkä on ne pelisäännöt. Ja sieltä lähti kriisin keskellä se neuvottelutoiminta, ja tuonne 1968 tehtiin semmoinen ratkaisu, jossa oli nämä kaikki partit, mitä äsken luettelin, joka teki niin kuin keskusjärjestötasolla ratkaisu, ja siinä tehtiin aika monta tulopoliittista ratkaisua ja monta tämmöistä liittokierrosta vuorotellen. Ja nyt sitten 2000-luvulle, kun on tultu, niin tilanne on muuttunut, ja se muuttui oikeastaan 2007 ensimmäisen kerran, kun EK ilmoitti, että he ei halua tehdä enää tällaisia keskitettyjä ratkaisuja. Ja silloin tämä tehtiin. Pelaaksa oli paljonkin vapaa-ajalla, jos niin, mitä kaikkea. Olli pelaa pääasiassa ajopelejä. Mä nyt on viime aikoina, en oikeastaan mitä muuta pelannut kuin GTA-kisoja. Ajan GTA-kisoja, se on ainoa, mitä mä nyt on tehnyt. Ainoa, mitä mä oon tehnyt viimeisen 3 kuukauden aikana. Pelaaksa on mitään muuta. No silloin, kun on niin, no ajopelejä senkin ulkopuolella. En mä yleensä paljon muuta tee. Ja sitten välillä Plague Inc. tai joku sillanrakennuspeli. Ensimmäinen liittokierros, sellainen laajempi liittokierros, ja kun EK ei ollut pöydässä. Ja sitten 2011, 13 ja 15, 16 tehtiin vielä laajat keskitetyt ratkaisut, vaikka ei enää pitänyt tehdä, ja sitten EK muutti sääntönsä, että ne ei enää pääse tekemään semmoisia keskitettyjä ratkaisuja. Ja tämä on niin kuin se tausta siinä, ja tähän asti on ollut kutumina, että politiikka ei sotkeenut osapuolten niin kuin, neuvottelumenettelyihin, eikä niihin, mitä keskenään on sovittu, koska muun muassa työttömyysturvan palkansaajat ja työnantajat maksavat puoliksi ansiosidonnaisen osalta, ja tämä on tavallaan, niin kuin, kun Jokko maksaa niin, ja osallistuu siihen, niin sopii keskenään. Nyt tässä mennään niin kuin. Oliko se antikliimaksi se eilinen Nopper-live? Etkö muka kattonut yöllä, kun Juusto yöllä piti liveä? Ootin koko illan, että näen sen jätkä, mutta menin nukkuun, kun Ostkukin meni. Se oli niin siis vittu, se oli hyvä. Oikeasti me katsottiin, mitä me katsottiin, tyyli 3:30 asti, kunnes se loppui vihdoin. Tyyli 3:30 asti me katsottiin Minton kanssa, katsottiin Opperoskun liveä, pääasiassa puun sahaamista ja miltä kaikilta se kuulosti, elefanteilta, alligaattoreilta, huonekalojen siirtelyltä, kyllä, lehtipuhaltimelta, ja samaan aikaan juustohöylä ihan vitun rikki sit, kun se ei saa nukuttua. Vittu, se oli hyvä. Jos videon alku tapahtuu, niin Osku sai live-bännit. Oli kyllä huikea, kun opa kävi. Meni Osku aika nöyräksi. Ei Osku heti edes, meni jästykin nöyräksi, mutta niinku se, että niinku silti oli pakko edelleen olla sille, no mutta entä jos puukotinkin vahingossa? Ei kun entä jos puukotinkin tahalla? En mä pelkää ketään. Osku on niin vitun säälittävä tapaus, ihan oikeasti.
sivupöydästä siihen. Just siellä parka meni tupakalle ja sinne asti kuului kuorsaus, jep. Tuosta järjestelmästä hän on sitten myös irtautunut esimerkiksi teknologiateollisuus, eikö näin? Ei, teknologiateollisuus on, kun täytyy muistaa, että teknologiateollisuus on EK-jäsenjärjestö. Niin. Ja siellä on siis näistä yleissitovista neuvotteluista. Ne on näistä keskitystä neuvotteluista on kaikki työnantajaliitot irtaantunut, että ne on niin kuin tässä mielessä, ja erityisesti metsäteollisuus on se, joka on irtaantunut ensimmäisenä oikeastaan. Mutta mistä tämä mielestä kertoo, eli mikä on se syy, että miksi näin on käynyt, miksi me ollaan ikään kuin ajauduttu tämmöiseen tilanteeseen? No mä luulen, että siinä on ollut heidän kannaltaan se, että he haluaa viedä asioita yrityskohtaiseksi aika paljon, ja se on se tavoite, ja työehtosopimuksella halutaan niin kuin tehdä niitä raamituksia vaan, ja sitten keskitetty ratkaisut on heidän kannaltaan, kun niillä on ollut aika paljon myöskin lainsäädäntöohjausvaikutusta, niin he ovat halunneet sen välttää. Eläkeratkaisut neuvotellaan edelleen keskitetysti ja sovitaan hyvinkin niistä osapuolten välillä. Joo, tämä paikallinen sopiminen on tämmöinen termi, mitä tietenkin puhutaan sitten tässä yhteydessä, niin onko paikallisen sopimisen lisääntyminen hyvä asia? Otetaan Lauri vaikka ensin ja sitten Mikko voi sen jälkeen kanssa vastata tähän. Kyllä siihen monissa työehtosopimuksissa on todella laajasti sovittu paikallista, mutta siellä on se pelisääntö on sovittu, että ketkä sopii. Tuli semmoinen saatana tautiräjähdys, että mä en pysyn enää perässä itse supernopeena. Ja saakeli pitää varmaan koittaa katsoa sitä liveä mitä. On niitä lopperosku keskustelu edelleen meneillä. Importante. Kirjoitteli tänään pari tuntia, sitten se videokommentteissa, että tänään jatkuu TikTok-livet, niin joo. Olikin hyvä, että ne niitten vainot, kuulapyssy mukaan tupakalle, jep. Ei mua pelota, onko on vilukossa, osku, jep. Paikallista musta toisin. Että siihen on suhtauduttu positiivisesti siihen paikalliseen sopimiseen tästä syystä. Että siellä on luottamushenkilö, joka on se pääasiassa se sopija siellä työpaikkatasolla ja työnantajan edustaja sitten, joka kulloinkin aina, niin on siellä se neuvottelukun. Pidätkö hyvänä asiana? Pidän hyvänä asiana silloin, kun se on niin kuin järjestäytyneesti ja hoidettu. Mutta mä kerron kohta, miksi tässä on niin kuin ongelmia. No siis mitä on paikallinen sopiminen järjestäytyneesti hoidetusti? No se tarkoittaa sitä, että työehtosopimuksessa on määritelty niin kuin asiat, mitkä voi sopia paikallisesti toisin. Siellä on työaikoihin liittyviä ja palkkoihin ja erilaisiin kysymyksiin liittyviä asioita, mitkä voi sopia toisin. Ja niissä on ne neuvottelurajat olemassa. Ja sitten työpaikoilla käytetään sitä neuvottelutilaa hyväksi niin paljon kuin halutaan. Tosiasiassa on, että paikallista sopimista, vaikka on ihan avoin paikallinen sopimus. AY-liike hoitaa homman. Niin se ei kovin laajasti. Ei ole mitään chanssia AY-liiket vastaa koko maailmalla. Ja joihinkin työjärjestelykysymyksiin. Niin tämä on nyt sitä todellista kommunismia. Me nähdään, että kommunismi vaan levii ympäri maailmaa. Ei se ole mikään ihme, että jenki työkkäisi Vietnamiin. Tältä se näyttää. Eli mielestäni se on hyvä, jos se lisääntyy, mutta tämän TESin puitteissa. Kyllä. Joo. No, mä haluaisin ensin vastata tuohon ensimmäiseen aiheeseen, mistä tässä nyt kuulin pitkän selostuksen. Mun mielestä tammikuun kihlaukseen. Niin oikeasti Mikko Bergbom on kyvytön olemaan vaan niin kuin mikä vittu, niin kuin Mikko Bergbom on maailman bitchein ihminen. Se on vaan sille, josta kuulin pitkän selostuksen, oisit sanonut jotain vähän aikaisemmin. Tämä on podcast, tämä ei ole mikään vitun väittelyalusta. Mä oon niin vitun kyllästynyt tuohon. Niin se on aivan täysin kyvytön ikinä puhumaan niin kuin neutraalisti, ystävällisesti, mukavasti, kohteliasti. Aina pakko alkaa aukoa päätä. Niin kuin, ja sitten se on aina tämmöistä passiivis-aggressiivista. Ei kuitenkaan ei ole aggressiivista, vaan nimenomaan passiivis-aggressiivista. Niin väsyttävää, joka vitun kerta. Siinä mielessä huono vedota, koska se oli 1940 talvisodan jälkimainingeissa täysin erilaisessa... Talvisodan keskellä. Talvisodan keskellä, joo. Täysin erilaisessa toimintaympäristössä hyvä korja. Se on niin kuin mä en lähtisi tähän keskusteluun. Mulla ei ole, niin kuin mun historiatietämys ei ole millään tapaa tarpeeksi hyvä, että mä lähtisin ottamaan tällaista kantaa, että milloin mikäkin asia on tapahtunut. Ja niin kuin se on aika törkeetä ajatella, että Mikko Bergbom sille kuulin tuossa pitkän selostuksen. Ja sitten ensimmäinen pointti, minkä se nostaa eteen, on semmoinen, missä sitä täytyy korjata. Eli niin kuin Mikonkaan ei kannattaisi lähteä tälle linjalle. Niin kuin seikkaperäisyys asioista puhuessa silloin, kun kaikki yksittäiset infopalikat ei ole koossa,
on paljon fiksumpaa kuin se, että te aletaan käyttää yksittäisiä esimerkkejä, ja sit sä oot väärässä niistä, ja kun sä istut ihmisen seurassa, joka tietää paljon enemmän asiasta kuin sinä, niin se käy hyvin nopeasti hyvin selväksi. Että et oliko Mikko Bergbom sulla oikeasti varaa, oliko sulla varaa aloittaa tämä sanomalla, että mistä kuulin pitkän pätkän, kun ensimmäinen pointti sulla on jo semmoinen, mistä sä et ole itse varma, että et, niin kun sä et ole varma siitä, että milloin se on tapahtunut. Korjaus, kun missä me ollaan tällä hetkellä. Meillä oli oma rahapolitiikka, meillä oli täysin toisenlaiset työmarkkinat, meillä oli huomattava erilainen esimerkiksi elinkeinoelämän rakenne siinä ajassa ja sen jälkeenkin pitkälle 1900-luvulle, kunnes meillä on alkanut yhä pirstaloituneemmaksi työmarkkinat, meillä on yhä pienempiä yrityksiä, joissa työskentelee yhä vähemmän ihmisiä, ja jo ihmiset, kun ne menee johonkin firmaan töihin, niin ne ei ole siellä koko elämänsä. Ja tämä on muuttanut ihan perustavalla tavalla meidän koko työmarkkinoita. Toisekseen me ollaan päädytty liittymään euroon, jonka seurauksena tiedettiin jo siinä liittymisvaiheessa, mitä esimerkiksi SDP kannatti, että lähdetään euroon. Että jos valuuttaan ei saada joustomekanismeja, kuten eurossa niitä ei ole, niin se tarkoittaa silloin, että sen työmarkkinoiden on joustettava. Mutta Suomessa päätettiin jättää tekemättä käytännössä kaikki keskeiset työmarkkinauudistukset. Eli joustomekanismeja ei juurikaan ole, paitsi emupuskurit. Ne on toki työntekijäjärjestöjen käsissä emupuskureiden käyttö pääsääntöisesti. Mutta ne on kuitenkin aika pieniä joustomekanismeja. No, nyt me ollaan oltu tilanteessa, jossa Suomi on käytännössä 10 vuoteen kasvanut. Meillä oli 10 miljardia euroa alijäämää joka vuosi. Suomi ei ole 10 vuoteen kasvanut. Minkä takia sä valehtelet? Niin mikä siinä on, että on vaan pakko valehdella? Sä voisit varmaan tehdä sun pointit ilman, että sä valehtelisit. Tilanne pahenee, työnantajayritysten määrä vähenee. Ja nyt hallitus, kun sai eduskuntavaaleissa 2023 luottamuksen kansalta, puolueet, kuten kokoomus, perussuomalaiset, ja päätti muodostaa hallituksen, joka nauttii eduskunnan luottamusta, ja joka neuvotteli hallitusohjelman siten, että siellä hallitusneuvotteluissa oli kuultavana yli 1000 asiantuntijaa, siellä ei ollut loppareita neuvottelupöydissä, kuten esimerkiksi Rinteen hallituksen neuvotteluissa oli lopparit istumassa pöydissä, niin siinä oli täysin erilainen lähtökohta. Kun hallitusohjelma julkaistiin, elinkeinoelämän puolelta haukuttiin muun muassa hallituksen maahanmuuttopoliittisia linjauksia koskien työmarkkinoita, työperäiseen maahanmuuttoon liittyviä. Eli tämä väite ei vielä paikkaansa, että elinkeinoelämän toimijat olisi saanut määritellä hallitusohjelma, vaan siellä on lähdetty siitä, että päätöksiä, joita tehdään, niillä on työllisyysvaikutuksia, joilla saadaan yhä entistä isompi osa suomalaisista töihin, joilla on julkistaloudellisia vaikutuksia, joilla pyritään vastaamaan tähän järkyttävään tilanteeseen, joka meidän julkisessa taloudessa on. Jos nämä työllisyyspäätökset, mitä hallitus tekee... Niin onko toi, jos taloustilanne on niin järkyttävä, mitä se on, onko teillä varaa tosissaan lähteä sitten tappelemaan AY-liikkeen kanssa? Josta tulee miljarditappiot. Onko siellä varaa lähteä tappelemaan niiden kanssa? Eikö se olisi parempi antaa pikkusen periksi jossain niissä turhanpäiväisemmissä uudistuksissa, mitä te olette tekemässä, semmoisissa niissä, millä ei ole minkäänlaista työllistävää vaikutusta todettu? Eikö se olisi kaikkien kannalta fiksumpaa antaa periksi? Koska tosiasia on Mikko Bergbom, että hallitus aiheuttaa nämä tappiot omalla politiikallaan. Hallitus aiheuttaa nämä tappiot. AY-liikettä ei voi syyttää niistä. AY-liikettä ei voi syyttää niistä. Duunareita ei voi syyttää niistä. Ne on ne, joilla on se valta. Kuten hallituksen pääministeri tai Suomen pääministeri, hallituksen johtaja Petteri Orpo sanoi itse, jälleen kerran muistutan tästä 50 kertaa, Petteri Orpo sanoi, että niillä on valta, että meillä on se valta. Näin ollen tämä velvollisuus pitää Suomi kunnossa hengissä ja rahakkaana on hallituksen harteilla. AY-liike ajaa työntekijöiden oikeuksia. Se on niiden homma. Niillä ei ole sitä valtiovaltaa. Näin ollen kaikki tappiot, mitä tulee teidän hallituskauden aikana, se on teidän syytä. Se on teidän syytä. Se on turha syyttää pienempää siitä, että te olette pilanneet kaiken. Mutta tämä on tätä tyypillistä porvariretoriikkaa. Te köyhät olette toistenne ongelma. Joku köyhä on pahempi köyhä ja ne, jotka ajaa köyhien asemaa, niin ne on se todellinen demokratian vihollinen. Niin kuin jatkuvasti tämä parlamentarismin vihollinen AY-liike, sille parlamentarismi ei ole ainoa demokraattinen toimintamekanismi. AY-liike ajaa duunarien asemaa, ja itse asiassa, Mikko Bergbom, AY-liike tällä hetkellä nauttii suurempaa luottamusta kansalta kuin mitä hallitus.
Et jos totta puhutaan, niin itse asiassa AY-liike on se todellinen demokraattinen elin tällä hetkellä. Se, joka ajaa nimenomaan kansantahtoon, toisin kuin Suomen hallitus. Tekee sosiaaliturvaleikkaukset INE, jos ne ei onnistu, niin me ollaan tilanteessa, josta muualta on silloin leikattava merkittävästi enemmän. Eli on entistä enemmän koskettava suomalaisten ihmisten palveluihin. Itse en halua sitä. Haluan, että suomalaiset on mieluummin töissä, pystyy tienaamaan, jolloin me saadaan julkistaloudelle positiivisia vaikutuksia ja ylläpidettyä tämä hyvinvointivaltio. Työmarkkinajärjestöt on ollut kykenemättömiä muuttamaan tätä järjestelmää, joka on tosiasiallisesti ollut heikossa kunnossa viimeiset vuosikymmenet. Ja nyt on oikeasti pakko alkaa tekemään. Ymmärrän, että SAK:ta harmittaa se, että eduskunta käyttää sille myönnettyä valtaa, ja ymmärrän, että tässä on varmaan jotain valtataistelun. Shut the fuck up. Oikeasti tämä ihminen on niin vitu little bitch, ihan oikeasti. Niin kuin aina jatkuvaa vitu passiivis-aggressiivisuutta. Sä pärjäsit Ruotsissa paremmin tämmöisellä mentaliteetillä. Ruotsalaiset on vitu passiivis-aggressiivisia. Niin kuin tämä on oikeasti keskiverto suomalaisen silmää, tämä on vaan vitu raivostuttavaa. Niin kuin mitään ei voi sanoa suoraan. Kaikki tulee tuommoisena vittumaisena piikittelynä, niin kuin ihan oikeasti, niin kuin niin väsyttävää. Tavallaan hegemoniaa päällä, että kuka täällä saa päättää mistä. Otettu pari riviä Sebastian Tynkkysen poliittisesta oppikirjasta. Asioista, mutta tilanne on katastrofaalinen ja nyt on tehtävä jotain. Mitä tulee paikalliseen sopimiseen? Tilanne on katastrofaalinen, nyt on pakko tehdä jotain ja se mitä te teette on, että te aiheutatte vaan lisää menoja. Sen takia, kun te ette peräänny uudistuksista, joita valtaosa kansalaisista vastustaa, AY-liike vastustaa, ja niille ei ole tutkittuja työllisyysvaikutuksia. Mutta ette peräänny niistä, tai otatte vaan lisää menoja jatkuvasti. Hyvää työtä, hallitus. Mites paljon otetaan seuraavalla hallituskaudella velkaa? On hyvä asia. Eikö aina niin, se vaatisi sen, että te olette hallituksessa seuraava kaudella? Mutta sen ainoa ongelma on se. Okei, toki kaikki muutkin ottaa velkaa. Mutta silloin mä en voi enää syytellä. Siinä enemmän voidaan syytellä Orpon hallitusta siitä. Että tällä hetkellä paikallista sopimista saa soveltaa vain työnantajajärjestöt. Siis työnantajat, jotka kuuluu... AY-liike tuhoaa maailman. Ja tämä on se ongelma. Eli jos nyt se tapahtuu. Kahden hengen firmaa, pientä yritystä, joka ei kuulu työnantajaliittoon, niin se ei saa soveltaa TESin paikallisen sopimisen pykäliä, vaan ainoastaan työnantajaliittoihin kuuluvat yritykset saa soveltaa niitä. Ja tämä on keskeinen ongelma paikallisen sopimisen pykälissä tällä hetkellä. Täytyy ensin sanoa, että maailma on muuttunut sieltä 40-luvulta, vaan se kertoo siitä, että silloin on osapuolet vasta löytäneet, niin kuin tunnustaneet toisen, että on ruvettu neuvottelemaan työehdoista. Ja työehtojen merkitys on se, että sillä turvataan joku minimiehdot sillä työpaikoilla, niin työaikoihin kuin palkkaan ja muihin liittyen. Se on se, niin kuin se. Ja kysymys on, että minkälainen neuvotteluasema sillä työntekijäpuolella on, kuinka ne on järjestäytynyt ja minkälainen neuvotteluasema se on, että se minimiehdot, minkälaiset ne saadaan neuvottelupöydässä tehtyä. Sinne se meni. Työnantajapuolelta. Siinä on se neuvotteluasetelmaan liittyvä juttu. Sitten paikallinen sopiminen on tullut paljon myöhemmin. Se on tullut vasta 2000-luvulla noin laajasti ja se on tehty työmarkkinoiden kesken sopien. Ja se on ollut todella niin kuin yksi, mitä me ollaan tehty tässä vuosikymmenten aikana. Ja se on ollut yksi väline, jolloin on haluttu katsoa näitä erilaisia työpaikkojen tarpeita ja muita. Ja sillä tavalla on tehty. Ja muun muassa kikysopimuksen aikana, kun meillä oli paikallisen sopimisen niin kuin malli pöydässä, joka... Victory! AY-liike has successfully eliminated all life on earth. Näin käy, kun kommunismi voittaa. Nice. Tarjottiin myös Suomen yrittäjille, niin niille tarjottiin, että samat oikeudet ja velvollisuudet kuin järjestäytyneessä kentässä, niin järjestäytymän yritys voi saada tehdä niitä sopimuksia. Mutta se ei käynyt niin, koska siellä oli luottamushenkilö perälauta siinä olemassa, että ensisijaisesti luottamushenkilö sopi. Ja sitä työnantajat ei, Suomen yrittäjät ei halunnut. Silloin olisi menty 2015-16 80-90% niistä tavoitteista, mitä heillä oli pöydässä, olisi tullut toteutumaan siinä ratkaisussa. Mutta se ei käynyt heille. He halusivat välttämättä sanoa, että nyt pitää tehdä tässä niin kuin, semmoinen, että he saa sopia toisin. Ja sitten kun tämä paikallinen sopiminen, kun se on niin kuin määritelty, mistä asioista voidaan sopia, niin ajatus on, että se perälauta pysyy niin kuin kunnossa ja sitten tietoisesti sovitaan siitä toisin. Ja se on se neuvottelumenettely. Ja sitten kun ruvetaan työehtoja heikentämään jossakin yrityksessä, niin kilpailutilanne näiden kahden yrityksen välillä muuttuu. Jos täällä lasketaan työehtoja kovasti alaspäin, niin se tarjoaa niistä samoja töitä tuonne... AY-liike tuhos maailman 801 päivässä. 201 päivää siihen meni, mutta AY-liike tuhos maailman. Nice. Kukas sitten tuhoaa tota... Kukas tuhoaa seuraavaksi maailman? Tää ehdottaa Riikka Purraa, mut... En tiedä.
Aha, sinne meni. Ai, Orangoman kerkesi käymään täällä. Oh-oh. Mä oon legit vakuuttunut siitä. Vakuuttunut, varmaan vaikuttunut kulta. Vaikuttunut siitä, että se jaksaa oikeasti yrittää vielä niin. Enää kaksi tilaa, niin Olli voi pitää perseilyliven. Joo, sunnuntaina sit pidetään. Sunnuntaina pidetään perseilyliveä. Sunnuntaina myös käydään, katsotaan Opperoskun kuulumisia läpi uudestaan. Olisi sitä materiaalia tälläkin päivälle ollut, mutta mä oon saanut Opperoskua nyt ihan niinku... Mä olen kurkkuani myöten täynnä. Ja ei, tää ei ollut seksivitsi. Orpo tekee maailman orvoksi. Okei, olisiko... Huutakaa nyt jumalata chatissa, että kuka on se, tai mikä on se, joka tuhoaa nyt maailma. Huutakaa nyt chatti, saatana. Huutakaa nyt, saatana. Apsu huutaa, Miko. Meillä on tänään hiljainen chatti. Hiljainen chatti tänään. Miko Stuppi. Chatin naiset, onko tänään uusi mekko kaapissa vai sormus sormessa? Ai ai. Mitähän Young Miss Robinson sanoisi tohon? Prsts. Stuppi. Musta tuntuu, mä otan ehkä sen Mikon. Se nyt on pari otteeseen huudettu. Ulkopuolelle, niin se saa sen paljon edullisemman tarjouksen. Tuo toinen joutuu laskemaan kanssa niitä omia ehtojaan alespäin, että se pärjää sinne. Mikko! Siihen. Missä kohtaa se sitten tulee se raja sinne alespäin, että kuinka ales voidaan mennä näiden työehtojen heikentämisessä? Se on Myanmari tai joku vastaava, johon me voidaan mennä. Tämä on niinku tavallaan se... Mistä maasta aloitetaan? Kertokaa mulle, mistä maasta aloitetaan Mikon riehuminen, vai pitäisikö Mikon aloittaa se Suomesta? Eikö se olisi ihan järkeenkäyvää, että Mikko alkaisi tuota maailmaa Suomesta käsin? Paikallisessa sopimisessa voi olla hyviäkin puolia, mutta silloin kun porvarit ehdottaa sitä, niin palkkojen pienentäminen on saanut intressin. Joo, kyllä. Joo, ja ylipäätään työehtojen heikentäminen, sitähän se nyt vaan on. Suomesta aloitetaan, koska PS, kyllä. Nyt nähdään, pärjääkö Mikko paremmin kuin AY-liike. Katsotaan. Jumakautta nuo papat hoiti tuon pankkiryöstön. Mitä? Mä en tiedä, mitä tuo tarkoittaa. Mikä siellä niiden minimiehtojen turva on? Mikko. Paremmin on aina voinut sopia. Ja valtaosalle yrityksiä on ollut ihan... Niin no niin, kuten... Mikko begins in Finland. Normi juttu. Siis ajattelee, että palkansaajalla ei olisi neuvotteluvoimaa vaikka ilman liittoja niin kuin lainkaan. Sitten mennään onkin Myanmarin tasolla. Kyllä mä sanon, että se on todella heikko. Sen takia että suomalainen AY-liike on järjestäytynyt, että ne on sillä porukalla saaneet niitä asioita hoidettua paremmin. Joo, tämä on äärimmäisen tutkittu juttu Jenkeissä. Jenkeissä on ollut... Kultaisen kasvun aika oli silloin, kun työntekijät kuuluu eniten liittoon. Se on hyvin tutkittu, että mitä enemmän liitolla on valtaa, sitä paremmat työolot työntekijöillä. Se on tosi, tosi tutkittu. Se on vähän samanlainen aihe kuin ilmastonmuutos siinä mielessä, että mä en jaksa alkaa vääntää kenenkään kättä siitä, että mikä liittojen merkitys on. Mun mielestä pitäisi olla itsestään selvää, että kun työntekijöille on järjestäytyneet liitot, se tarkoittaa sitä, että työntekijöillä on paremmat oltavat. Se on yksi näistä asioista, mistä mä en jaksa vääntää. Ihan vaan sen takia, että sen täytyisi olla, että tässä kohtaa on ihmiselle hyvin, niin kuin hyvin selkeätä. Moro, Lauris. Murtuu, niin kyllä työehdot tulee menemään alaspäin. Todella varmasti. Selkeä juttu. Eikö tota voisi ratkaista kahta kautta, että toinen tapa on tavallaan, miten nyt ollaan tehty Suomessa, että järjestäydytään työn tekijäpuolelta laajasti ja saadaan sitä neuvotteluvoimaa, mutta toinen lähestymiskulmahan voisi olla, että meillä olisi enemmän markkinataloutta ja enemmän kilpailua yritysten kesken, jolloin ei olisi niin vahva, että myös yritykset joutuisi enemmän kilpailemaan toisiaan vastaan, jolloin heidän sisäinen kilpailu myös pitäisi siitä huolella, että kukaan ei pysty perseillä niin kuin työnantajista myöskään näissä ehdoissa. Mutta siinähän tulisi tämä tilanne, että ne yritykset kilpailisivat ensisijaisesti niillä työntekijöiden ehdoilla. Eli työntekijät pantaisi niin kuin kilpailuasetelmaa toisia työntekijöitä vastaan. Ja työntekijöiden asemalla niin kuin kilpailta. Se ei ole se, mitä me tavoitteemme. Mutta myöskin työnantajat keskenään, että työntekijällä olisi enemmän vaikka alalla eri työnantajia. No nythän voi olla. Nythän on. Vapaasti voi valita työpaikassa. Mä en ihan osta tuota näkemystä, että me oltaisiin nyt menossa jonkin Myanmarin tilaan. Siis työehtosopimukset säilyy yleensä. Ei ehkä Myanmarin tilaa, mutta me ollaan ehkä menossa enemmänkin nimenomaan jälleen kerran sinne jenkkisuuntaan.
kyllä se on se, mitä hallitus koko ajan, niin kuin ylipäätään mitä kokoomuksen politiikka jatkuvasti on. Ja jotenkin kun persut on mukana, mennään niin kuin jenkki yhteiskuntasuunta, pyritään tekemään terveydenhuollosta maksullista, koulutuksesta maksullista, kiristetään maahanmuuttoa, kiristetään rajapolitiikkaa, lisätään paikallista sopimista, vähennetään liittojen valtaa, oikeutta osoittaa mieltä. Ei niin kuin siis, tämähän niin kuin suunta nyt on selkeä. Mä tiedän, tarvitseeko Myanmar nyt sanoa esimerkkinä. Se on ehkä voidaan vaan miettiä enemmän tuommoinen korporatistisen valtion malli, ehkä niin kuin minne yritetään päästä. Sitovuus säilyy, eli mikä tavallaan luo sen, että tämä tilanne muuttuu, että me mentäisiin niin kuin työmarkkinoissa jonnekin kehitysmaan tasolle. Tämä on se perusongelma, mitä mä en ymmärrä liittojen kritiikissä ja heidän hyvien ystäviensä demareiden ja vasemmistoliiton kritiikissä on se, että luottamus työntekijä... Niin kuin jälleen kerran! Mikä vittu sua vaivaa? Miksi sä et voi puhua niin kuin normaali ihminen? Mikä vittu tää niinku pakko olla passiivis-aggressiivinen? Mikä vittu sua vaivaa? Niinku Mikko Bergbom on ihminen, jonka kanssa ajan viettäminen olisi vastenmielistä. Niinku ymmärrättekö te, niinku kelatkaa millaista olisi tuntea tämmönen ihminen? Niinku jatkuvasti piikittelee. Aivan turhaan. Niinku miksi? Minkä takia? Tää jäbä, Lauri Lyly, jonka kanssa se tuolla on. On aivan täysin mukava, ystävällinen, rupattelemassa reilu, selittää, kysyy, kuuntelee, ja tää on se, mitä sä teet koko ajan. Onko se vaan näin vitun epäitsevarma, että sen on pakko? Niin kuin siitäkö tää tulee? Sitä vaan ahistaa niin paljon, niin sit tämmönen kova passiivis-aggressiivinen kuori. Se on ainoa, mitä mä keksin. Meidän kykyyn. Neuvottelua omista oikeuksistaan on täysin olematon. Ja tämä ei vastaa sitä todellisuutta, miten työmarkkinoilla tällä hetkellä tosiasiallisesti esimerkiksi pienissä yrityksissä tällä hetkellä toimitaan. Työntekijöillekin on mahdollisuus vaihtaa työpaikkaa, ja näinhän tapahtuu. Eihän kukaan halua mennä huonoon yrityksen töihin. Eihän niitä osaajia edes ole, joka pakottaa silloin työnantajat tällä hetkellä tosiasiallisesti kilpailemaan niistä osaajista yhä kovemmilla eduilla, yhä paremmilla palkoilla, jotta ne saisi ne osaajat töihin. Koska se rekrytointi on niin kallista, että siinä epäonnistumiseen ei pienillä yrityksillä ole varaa. Yksi epäonnistunut rekrytointi voi kaataa koko yrityksen. Työntekijät, mä en tunne yhtään työntekijää, joka ei haluaisi niin kuin jonkun oman yrityksensä tai yhteisössä menestyvän työmarkkinoilla. Kaikki haluaa sen, että ne haluaa olla niin kuin toimivissa ja menestyvissä yrityksissä. Se on niin lähtökohta. Ja sitten se, että kaikilla työntekijöillä, joko osaamisesta tai muusta johtuen, ulkoisesta annista johtuen, niin on, että ei ole semmoista kykyä. Ai jälleen meitä Laurea videolla. Mä en tiedä, onko Lauri joku vassarinimi tai jotain. Neuvotella omista ehdoistaan. Ne mielellään sanoo, että nyt on joku turva olemassa ja sen mukaan he tekee niitä. On niin, että kyllä totta kai työntekijöille me luotetaan siihen, että valtaosa varmaan pystyy tekemään, mutta on iso osa niitä, jotka eivät pysty. Ja sitten se, että minkälainen muutostilanne, jos työpaikka menee alta, niin minkälainen turva on siellä sitten odottamassa toisaalla. Että kuinka alas se turva on vedetty ja niin poispäin. Ja sekin vaikuttaa siihen, että minkälaisilla ehdolla siellä työpaikalla ollaan. Vedetään turva alas, niin myöskin se, että no mä nyt olen tässä vähän pienemmällä palkalla nyt, kun tuo turvakin on noin alhaalla. Kyllähän näillä kaikilla vaikutetaan siihen neuvottelutilanteeseen myöskin. Ja sitten se, että pidetään myöskin semmoisia yrityksiä pystyssä, jotka ei ole elinkelpoisia. Eikä sekään ole ihan välttämättä hyvä asia, että me niinku tuetaan vaan, että nyt niille annetaan heikompia ehtoja niille työntekijöille, että se yritys pysyy pystyssä tavalla tai toisella. Ei sekään ole niinku viisasta niinku tuottavuuden kehityksen kannalta. Ei, mutta meillähän voi olla esimerkkinä nyt, ajatellaan nyt jotain syklistä toi niin alaa, jossa on syklinen kysyntä. Eli tavallaan voi olla tilanne, jossa vaikka talvella työn määrä on vähäisempi, kun taas kesällä se ajoittuu siihen huippujaksoon. No tässähän tullaan sitten tilanteeseen, jossa me Suomessa tällä hetkellä ollaan, että okei, talvella ei töitä, pistetään kaikki ansiosidonnaiselle. Sen sijaan, että se olisi mahdollista pitää muutamia työntekijöitä sen aikaa, kun on vähemmän kysyntää sille yritykselle, niin pienemmällä palkalla. Mutta näin ei haluta toimia, vaan halutaan, että laitetaan se ansiosidonnaiselle. Okei, jos näin halutaan tehdä, niin sitten me ollaan sellaisessa tilanteessa, että valitettavasti meiltä puuttuu ja uupuu työmarkkinoilta semmoisia työpaikkoja, ja niitä jää syntymättä, koska ei ole mahdollista työnantaja ja sen työntekijän neuvotella näistä keskenään. Mä en sano, että se olisi hyvä juttu, että me lähdetään luomaan mekanismeja, jossa työnantajat voi palkata työntekijöitä orjapalkalla. Totta kai niissä pitää olla aina joku perälaudat ja järkevät systeemit takana, ettei synny mitään kaksia työmarkkinoita ja hyväksikäyttöä, jota toki tälläkin hetkellä jo valitettavasti on. Mutta mä olisin vähän huolissani siitä, että meillä
aidosti on se tilanne joissakin yrityksissä, että ensin työskennellään sen syklin huipussa kesällä täyttä päivää, jonka jälkeen ollaan talvet ansiosidonnaisella. Työnantaja pistää pihalle kaikki, kun ei riittävästi hommia jokaiselle. Nämä on näitä valintoja, mitä tehdään siitä syystä, että meillä on jäykät työmarkkinat. Mä olen tästä eri mieltä, että esimerkiksi lasketteluala, jossa on niin tietyt sesonkit olemassa, niin ne on sopineet työaikansa sillä tavalla, että silloin tehdään pitempää työviikkoa ja pitempää päivää, ja sitten silloin, kun ei ole lunta, niin sitten ollaan poissa töistä. Että kyllä näitä työmarkkinoilla on paljon tämmöisiä käytäntöjä, joissa on sovittu keskenään, että sillä alalla on tyypillistä tämmöinen näin. Ja sitten se, että... On joo, ja ylipäätään niin kuin alasta riippuen niin kuin työsopimukset tuppaa olemaan hyvinkin erilaisia. Niin kuin just se, että toki on tällaista syklistä sesonkityötä, mutta niin kuin monesti sesonkityöläinen, ehkä oman firman, niin kuin pienen firman sisällä voi olla, että sesonkityöläiselle ei välttämättä ole sesongin ulkopuolella niin hirveästi tarvetta työntekijälle, okei. Mutta tosiasia on se, että meillä on niin erilaisista työntekojärjestelmistä, työjärjestelmistä on niin paljon esimerkkejä. Niin kuin just se, että joku voi tehdä perusvuorotyötä, joku voi tehdä näitä töitä muutaman viikon putkissa. Että kyllä niin kuin kaikkeen tämmöiseen on mahdollisuus löytää sopimalla ratkaisu. Ja se on kaikille, niin kuin, kun mä sanon kaikille, mä sanon niin kuin keskiverto kansalaiselle, on paljon hyödyllisempää, että säännöistä sopiminen on semmoisen tahon vastuulla, jolla on kyky ajaa sitä duunarin asiaa, kuten AY-liike, ammattijärjestöt. Joku tämmöinen, meillä täytyy olla pelkästään, meillä täytyy olla paikallinen sopiminen sen takia, koska jotkut alat on sesonkialoja, mitä valtaosa aloista ei ole. Se on niin kuin hyvä, että sä alat puhua tästä, että kun meillä on syklisiä aloja, sille niin, no ne kattaa mitä 5% kaikesta. Että niin kuin niittenkö takia meillä täytyisi alkaa uudistaa työmarkkinajärjestelmää, vaan sen takia, että meillä on pieni osa työskentelee niin sanotusti syklisesti. Mä en ole alan suhteen millään tapaa ekspertti. Mä haluan, että se on itsestään selvää, että me puhutaan tässä, tämä menee niin, niin syvälle nimenomaan tämmöiseen työmarkkinapolitiikkaan, mikä ei ole ikinä ollut semmoinen, mikä mua kiinnostaisi, eikä kiinnosta tänäkään päivänä erityisemmin. Ylipäätään politiikka ei ole mun mielestä sitä superkiinnostavaa. Että mun ymmärrys on nimenomaan siinä enemmän yhteiskuntatasolla, kun puhutaan aiheesta kuin aiheesta. Mutta just se, että silti pitäisi olla itsestään selvää, että kun jos meillä on työläisten puolesta toimivat järjestöt, niin miten paremmin ne kykenee toimimaan, sitä paremmat olot työläisillä on. Jälleen kerran jotain, mikä on tosi tutkittu. Liittoon kuuluminen parantaa, mitä enemmän ihmisiä kuuluu liittoon, sitä paremmin sen kulloisenkin valtion työläisillä on asiat. Tämä on johdonmukaista, tämä on maalaisjärjellä pelkästään jo fiksu, minkä lisäksi on tutkitusti totta. Tutkitusti erittäin totta. Ja silloin kun duunarit voi hyvin, niin silloin voi hyvin myös, kyllä, yhteiskunta. Ja silloin myös, kyllä, yhteiskunta tuottaa enemmän. Ja meillä kaikilla on enemmän varaa kuluttaa palveluita, meillä on varaa tarjota palveluita. Et se on aina tuntuu niin nurinkuriselta, että meillä on joku on selittämässä sitä, että minkä takia itse asiassa duunarin hyvinvointi ei ole tärkeää, vaikka niinku sen keskiverto duunarin hyvinvointi on yhteiskunnalle tosi merkittävää, koska duunareita on niin paljon. Ja jos kaikki duunarit voi pikkusen huonommin, se tarkoittaa sitä, että meidän valtio tuottaa paljon vähemmän ja varaa kuluttaa palveluita paljon vähemmän. Sitten valtiolla ei ole enää tuloja. Sitten joudutaan taas leikkaamaan,
kun pitäisi panostaa hyvinvointiyhteiskuntaa, mutta sen sijaan nämä vitun paavalit on sitä mieltä, että itse asiassa tämä leikkaaminen on parempi, vaikka me tiedetään, että leikkaaminen aiheuttaa vaan lisää passivoitumista yhteiskunnassa. Ihmiset köyhtyy, ei kuluta enää palveluita, ei enää pystytä tarjoamaan kaikkia palveluita, ja sitten ihmetellään sitä, että minkä takia sitä velkaa otetaan edelleen, vaikka 15 vuotta ollaan jo leikattu. Silti velkaa vaan otetaan koko ajan. Hyvinvoiva duunari tarkoittaa sitä, että duunari tekee enemmän töitä, ja koska duunareita on paljon, jos duunari voi hyvin, niin duunarit tuottaa paljon enemmän. Tämä on vaan ja ainoastaan se, minkä takia AY-liike on niin merkittävä. Ne ajaa nimenomaan sitä normaalin ihmisen asiaa. Toisin kuin sitten nämä vitun pikkuporvarit tuolla meidän hallituksessa, jotka ei halua mitään muuta kuin sitä, että niillä ja niiden kavereilla toimeentulo taattu ja mieluusti vähän aikaista korkeampi. Sen takia solidaarisuusvero, jota päätettiin lähteä leikkaamaan, tarkoittaakin yhtäkkiä sitä, että kyllä se on Petteri Orpon kaverit, jotka saakin itse asiassa aikamoisen lisän omaan tuloonsa. Mä huvittaa, että normaalisti kun on striimi päällä, kuuntelin, pysyn normaalisti perässä, mutta heti kun laitetaan politiikkavaihe päälle, niin en kuule mitään muuta kuin sian saksaa. Niin, no ei se mitään. Ei tää kiinnostavaa olekaan. Paperityöläisten palkkoja saunalisineen on otettu esille useasti negatiivisessa mielessä. Tästä puhujan pitäisi perehtyä, mikä se edes on. Mikä vitun saunalisä? Saunalisä? En tiedä. Jatketaan. Esimerkiksi vieraskieliset, jota tänne varmaan tulee tulevaisuudessa entistä enempi, ja ne ei tiedä kyllä oikeuksiaan ja muita, että niitä voidaan, niin kuin, ja joista on hyviä esimerkkejä kyllä nyt. Se on aina hyvä pointti, etenkin, että nimenomaan, että jos meillä tulee, etenkin kun persut puhuu paljon siitä, että kun tänne tulee maahanmuuttaja, ne tekee halpatyövoimaa, niillä ei edes ole ymmärrystä siitä, mitkä on niiden oikeudet, ja sitten persut tekee kaikkensa, että maahanmuuttajat ei myöskään saisi tietää, mitkä niiden oikeudet on. Ja sitten ollaan tilanteessa, missä maahanmuuttajia ei riistetä. Ja sitten se onkin vaan niinku jotain, mitä persut on saanut aikaa. Leikataan tulkkauspalvelut pois, ei sosiaalietuuksia, ei ilmasta terveydenhuoltoa. YMS. Niin ja toki sitten, sitten toki toi just toi sitten toki myös toi liittoon kuulumattomuus. Tietysti. Ja meidän pitäisi niinku... Minkä lisäksi tämä pätee myös nuoriin ihmisiin erittäin paljon? Sen takia nämä työehtosopimukset on, että ne antaa jonkinlaisen turvan olemassa olevalle alalle. Ja sitten on vielä räätälöity kullekin alalle. Että siinä on se etu, että niitä on katsottu, niin kuin äsken mainitsin, että esimerkiksi tämä voi syntyä niin kuin uutta työtä. Tavallaan, kilasinko mä pahingossa? Tuen ja kehittämisten kautta, että siellä on myöskin hyviä asioita. Että meillä on eri profiili tässä näin, että kuinka tätä tehdään. Otteluissa sovitaan ennen kuin vaalit on käyty, koska siellähän muodostetaan. Ja jos on yksi lapsi, niin melkein 2,5 sitten, jos on työntekijät tai teknologiateollisuuden työpaikat, ne on erilaisia ne työehtosopimukset. Ne on räätälöity niillä aloilla ja sitten niitä räätälöidään vielä niillä paikallisilla sopimuksilla niin yrityskohtaisesti. Mutta se, että ne pitäisi olla se neuvotteluasetelma niin kuin, tasavertainen ja silloin tulee hyviä sopimuksia. Ja nyt sitten, jos ajatellaan tätä tilannetta niin kuin turvankin kannalta, niin ansiosidonnainen turva, kun meillä on työttömyysturvassa on perus. Tämäkin on hallituksen iso kusetus, että irtisanotulla maahanmuuttajalla on 3 kuukautta aikaa saada uusi työpaikka tai poiseta maasta. Niin, toki se on kusetus, mutta muistetaan, että keitä se ei koske ja se on spesiaalimaahanmuuttajat. Eli ne maahanmuuttajat, joilla on kyky tulla toimeen, niin niillä pidennetään maasta poistamisaikaa. Osa, joka on 37. Yllättävää, että hallitus tykkää niin hyvätuloisista maahanmuuttajista. Maksaa työnantajat ja paikansaajat puoliksi vakuutusmaksulla. Ja se kesto on määrätyn mittainen. Ja nyt leikataan erityisesti tästä ansioturvasta, jonka työnantajat ja palkansaajat keskenään maksaa. Siitä leikataan suurin piirtein, sanotaan noin 1500 työttömyysturvasta leikataan 300 €, ja sitten jos on lapsia, niin sitä leikataan vielä reilu 100 € lisää, jos on yksi lapsi, niin melkein 250 €, sitten jos on useampia lapsia. Eli
että me leikataan tätä turvaa todella paljon alaspäin. Ja sitten kun nämä kaikki ansioturvan muutokset on sovittu työnantajapuolen kanssa yksin tuun, minäkin olen ollut monta sopimassa molempiin suuntiin, ja nyt se yksipuolisesti murretaan, niin ei tämä ole hyvää neuvottelutilannetta. Niin siis nyt on kyse ansiosidonnaisen porrastamisesta. Niin ansiosidonnaisen porrastamiseen on todettu. Lapsikorotusten poistamisesta. Ansiosidonnaisen porrastamiseen on todettu. Jälleen kerran, se ei anna sano loppu. Niin kuin lapsikorotusten poistaminen on kaiketi se merkittävämpi näistä kohdasta. Jotain sellaista, mitä ei tarvitsisi tehdä. Niin kuin mikä on peruste? Mikä on niin kuin tämän leikkauksen peruste jälleen kerran? Mikä muu kuin pelkkä leikkaus? Otettava se, että perussuomalaiset Riikka Purran johdolla... Mikko Bergbom, sä oot niin vitun rotta. Noin vaan. Toi jo vaaleissa. Mä inhoon tällaista tapaa. Oliko se Mikko Bergbom, jota me katsottiin viimeksi, kun mä sanoin, että pitäisi vaan huutaa päälle? Joo, se oli Lauri Lindén ja Mikko Bergbom, mitä me katsottiin. Missä mä sanoin, että niin kuin tämän päälle vaan pitäisi huutaa. Se on ihan totta, Mikko Bergbomin päälle pitäisi huutaa. Koska se ei ole kunnioittava keskustelija, se ei ole kunnioittava väittelijä. Varsin selvästi esiin useammassa tentissä, että perussuomalaiset ovat valmiita ansiosidonnaisen porrastamiseen. Kokoomus toi mun mielestä varsin selvästi esiin, että heillä on valmiuksia muokata tätä ansiosidonnaista, jopa lyhentää sen kestoon. Nythän sen kestoon ei puututa, mutta siihen tehdään kyllä tämä porrastus. Tämä on tuotu varsin selvästi esiin vaaleissa. Oliko lapsikorotuksen? Eihän kaikkia asioita voi yksittäisesti... Se oli ihan yhtä merkittävä asia. Eihän kaikkia asioita voi... Me oltiin kyllä rehellisiä tästä, no entä tämä juttu? No ei me kaikkea voida kertoa, niin kuin miten niin? Mitä, onko se niin kuin fyysisesti mahdottomuus sanoa kaksi asiaa? Ansiosidonnaisen porrastaminen, lapsikorotusten poista, en pysty sanoa loppuun. Niin kuin mitä, niin kuin, tämä on oikeasti niin vitun rotta meininki. Voi ennalta tietää, mitä hallitusneuvotteluissa sovitaan ennen kuin vaalit on käyty, koska siellähän muodostetaan tässäkin tapauksessa 4 puolueen välillä kompromissi. Jokaiselle oli päivänselvää se, että joudutaan tekemään älyttömän vaikeita päätöksiä, koska meidän taloudellinen tilanne on mitä on. Ja se olisi ollut kieltämättä helpompaa, jos viime kaudella oltaisiin tehty jonkunnäköisiä julkistaloudellisia, joilla on positiivisia vaikutuksia meidän julkiseen talouteen toimia, mutta ei tehty. Annettiin tavallaan alijäämän kasvaa, jätettiin tekemättä merkittävimpiä työllisyystoimia. Jätettiin tekemättä kaikki, niin kuin jätettiin koko 2000-luvun. Se ei poista sitä, että on ollut 2 kriisiä päällä, koska monet muut maat on pystynyt parempaan siinä aikana ihan Euroopassakin. Et vaikka olisi kriisejä, niin jos ajatellaan vaikka koronakriisiä tai Ukrainan sotaa, jotka kyllä muodostaa julkiseen talouteen menoja, mutta ne on kuitenkin lähtökohtaisesti poikkeuksellisia menoja, jotka on väliaikaisia menoja, mutta ne ei ikään kuin muodosta rakenteellista alijäämää, rakenteellisia ongelmia meidän työmarkkinoihin tai meidän julkiseen talouteen. Ne on poikkeuksellisia. Ja sitä varten meillä pitää olla näitä puskureita siellä julkisessa taloudessa, mitä nyt ei ole. Puskureita on ollut esimerkiksi eläkejärjestelmässä, ja nyt purettiin työttömyysturvasta yhtä puskuria pois, että saatiin laskettua työttömyysvakuutuspaksua ja sitä kautta niin kuin veroja alennettua. Tavallaan niin kuin, puskuri on olemassa, just näitä vaihteluja varten ne puskurit on sellaisia, että niiden idea on sellainen, että kun työttömyys kasvaa, niin nopeasti myöskin vakuutusmaksut nousee tai tilanne muuttuu sellaiseksi, niin nyt niillä puskureilla sitä nousukulmaa loivennetaan ja sillä tavalla ei samaan aikaan, kun menot kasvaa, niin nämä menot kasvaa, vaan ne pysyy niin maltillisena ja se on niiden puskurien tarkoitus. Sitten hyvän aikana niitä kerätään. Et kyllä niillä on ollut niin kuin merkitystä tähän asti ja sinänsä niin kuin, kaikki ymmärretään tämä valtiontalouden tilanne. Velkaa on viime kaudella otettu varmaan semmoinen 36-38 miljardia euroa, josta Ukrainan sota ja korona ja energiakriisi on ollut siellä 25-26 miljardia euroa, josta eduskunta on ollut herttäisen yksimielinen siitä velasta. Siitä ei ole eduskunta äänestänyt, vaan tästä noin 10 miljardista, joka on tullut sen päälle, niin siitä on eduskunnassa ollut erilaisia näkemyksiä. Karkeasti ottaen, ja 2/3 velasta on ollut ennen Sanna Marinin hallitusta jo olemassa. Mm. Joo, mutta varsin selvää ja tiedossa olevaa oli se, että tulevina vuosina valtiontalouden alijäämä tulee heikkenemään, korjaan pahenemaan entistä enemmän, jos jotain ei tehdä. Ja tästä Kun en halua joutua vastaamaan vaikeaan kysymykseen, niin lähden puhumaan asian vierestä. Niin kuin tämä on niin vitun rotta. Liian vaikea kysymys, en ota siihen kantaa. Puhun asian vierestä aivan kuin ottaisin asiaan kantaa. Ihan oikeasti, mä oon niin vitun kyllästynyt. Myös VM huomaa. Niin kuin ikinä ei pitäisi katsoa näitä tällaisia niin kuin ei-tentti. Keskusteluja. Tentit ja väittelyt on asia erikseen, mutta niin kuin nämä podeissa tapahtuvat väännöt, nämä on tosi väsyttäviä. Koska näissä ei ole niin kuin minkäänlaista rakennetta eikä minkäänlaisia sääntöjä sille, että kuinka paljon saa bullshittaa.
Noin paljon. Huhhuh. Sanna Marinin hallitusta, ja se oli jo Rinteen hallituksen aikana varsin selvästi tiedossa. Mutta ne toimet jätettiin kerta toisensa jälkeen tekemättä. Milloin perusteltiin koronalla, milloin perusteltiin Ukrainan sodalla, mutta kuitenkaan ei tehty mitään toimia. Ei oikeastaan löydetty mitään säästövaikutuksia budjettiin, että oltaisiin voitu leikata tuolta, tehdä jonkunnäköisiä. No joo, polttoainevero onnistuttiin korottaa, se on taivaan tosi, että sieltä löydettiin kyllä lisää rahaa duunareilta, mutta se iso kuva... Niin kuin taas kerran. Niin kuin miksi sä oot vittupää? Sulla ei ole mitään syytä olla. Musta tuntuu, että tämä on oikeasti vaan sitä, että se vaan lähtee ylikompensoimaan sitä, että se ei ole oikeasti niin varma kuin miltä se vaikuttaa. Niin kuin teettekö se vähän Ben Shapiro-fiilis? Semmoinen, että sä oikeasti et pärjää näissä väännöissä niin hyvin kuin mitä keskiverto katselija ajattelee. Niin sit sä jatkuvasti turvaudut tämmöiseen niin kuin aivan täysin tarpeettomaan vittumaisuuteen. Niin kuin mun on tosi vaikea ymmärtää mitään muuta selitystä, kuin se, että sä et ole vaan sun kykyihin, sä et vaan luota sun kykyihin pärjätä näissä. Niin sit sun on pakko käyttää näitä niin kuin lyhyitä soundbiteja, mitä sitten persuperseen nuolijat on sit silleen, wow, Mikko, olipa hyvin sanottu, wow, laitoit liberaaleen luun kurkkuun, wow, woke vihervassari sinne meni. Vai kuka tahansa, joka katsoo tätä tosissaan, ymmärtää, että Miko on näistä kahdesta se, joka selvästi tietää ja ymmärtää vähemmän. Oi voi. Marinin hallitukselle tehtiin valtiovarainministeriöstä varsin selväksi se, että julkisen talouden tilanne on heikko ja sille ei tehty yhtään mitään. Ja kun puhuin puskureista, viittasin valtion puskureita, jolla voidaan vastata yllättäviin kriiseihin ja menoihin, kuten esimerkiksi Ukrainan sota. Tilannehan on se, että jos tilanne esimerkiksi Ukrainan sodassa se eskaloituu, laajenee, pahenee, niin me voidaan olla pahimmassa vaiheessa siinä, että mistä Suomi saa lisää velkaa, jos meidän velanmaksukyky heikkenee, eli kansainväliset luotonantajat alkaa arvioimaan, että Suomi ei kykene selviämään omista veloistaan. Nythän meitä on huomautettu. Eikö se ole mielenkiintoista, Mikko Bergbom, että siitä huolimatta hallitus johon sinä kuulut hallituspuolueeseen, ja hallitus aiheuttaa meille miljardi menoja lisää jatkuvasti. Sen takia, että sen sijaan, että vetäydyttäisiin muutamasta ideologisesta päätöksestä, tai muutamasta ideologisesta suunnitelmasta. Sen sijaan jäädä tappelemaan AY-liikkeen kanssa, joka lakkoilee sitten ihan vituhuolella ja tulee miljardikulut. Eikö se ole villi, että pelätään niin paljon tätä, että Suomen luottoluokitus laskee, Suomella on liikaa velkaa, mutta samaan aikaan ollaan valmiita aiheuttaa miljardivelkoja. Vaan sen takia, että teillä on muutamat ideologiset päätökset, mistä te ette suostu päästään irti. Eikö se ole vähän niin kuin teidän moka? Te ette pärjää. Te olette hallitus. Suomen hallitus, ja te ette pärjää AY-liikkeelle. Kui säälittävää. Ottanut useimmat toimijat IMF, joka muuten totesi, että hallitus on oikealla uralla, mutta lisätoimia tarvitaan. Mikolle muistutuksena, että persut hyväksy myös koronasta Ukrainan sodasta aiheutuneet velanotot. Niin hyväksy. Lainanantajat arvioi, että millä korolla ne meille antaa. Ja jos me ei tehdä mitään, jos me oltaisiin jätetty tekemättä, Orpon Purran hallitus ei tekisi mitään, niin meidän julkisyhteisön velka olisi kasvanut raketin lailla taivaaseen ja me oltaisiin oltu isoissa vaikeuksissa. Anteeksi, se tekee sitä edelleen. Se nousee edelleen ja jatkuvasti sanoo meidän arvon valtiovarainministeri, sanoi jatkuvasti, että kyllä joudutaan enemmän, kyllä sopeutustoimia joudutaan tekemään vieläkin enemmän, että ette ole mitään velkaantumista saamassa taitettua. Tämä on persujen suurin kusetus, että ne puhuu jatkuvasti velasta niin kuin ne välittäisi velasta. Ei tämä politiikka, mitä persut on tekemässä hallituksessa, tuu taittamaan Suomen velkaantumista, sitä ei tuu tapahtumaan. On täysin selvää kaikille. Mikko, unohdat yhden asian tässä kriisissä. Kun koronakriisissä haluttiin pitää kunnat ja yritykset pyörimässä ja tuottaa ne palvelut, niin sillä pidettiin työllisyyttä yltä Suomen talouspyöri. Ja talous kasvoi silloin myöskin, ja työllisyysaste oli huippukorkea jo Sanna Marinin hallituksen lopettaa 75%, joka nyt laskee paraikaa alaspäin. Ja nyt sitten niin kuin sanotaan, että nyt kun näin leikataan, turvaa viedään alaspäin, niin syntyy niitä uusia työpaikkoja. Viimeinen tilasto, joka tänään tuli, niin meillä on 297,000 työhakijaa tuolla hakemassa töitä, meillä on 80 000 työpaikkaa. Juuri näin, siinä pitäisi hälytyskellot soida. Niin, pitäisi soida, mutta se on väärä suunta. Se on noussut, työttömyys on noussut ja avointen työpaikkojen määrä on pudonnut melkein 50 000. Ja tavallaan niin kuin, tilanne ja meidän talous on niin kuin nolla kasvussa. Ja sitten mikä meidän ehkä suurin ongelma on, että meidän tuottavuus ei parane. Et meidän niin kuin, innovointia ja TKI-juttuja ei ole tehty riittävästi. Ja itse
sanoisin siitä, kun kilpailukykysopimusta aikanaan tehtiin, että kun silloin siirrettiin, silloin tehtiin todella isot ratkaisut, niin silloin tehtiin ensin raamisopimus. Noin. Miko has successfully eliminated all life on Earth. Katsotaan kauan Mikolla kesti puhuta maailma. Ratkaisu. 8 vuodeksi tehtiin työllisyys- ja kasvusopimus, joka oli 0,4% palkankorotuksia silloin noin 3 vuoden aikana per vuosi. Ja sitten tehtiin kilpailukykysopimus, joka on 0 korotus. Ja sitten siirrettiin palkansaajien maksettavaksi 2000 miljoonaa työnantajamaksuja vuodessa. Joka vuosi sitten eteenpäin. Eli kilpailukykyä on parannettu todella sopien jumalattuna isolla luvulla. Ja siinä yhteydessä mua itseäni harmittaa näin jäljestäpäin, että olisi pitänyt vielä enemmän niin kuin kiinnittää siihen huomiota, kun annettiin tämmöinen 2000 miljoonan boosti siihen, että niin kuin kilpailukyky paranee, että olisi jotain niin kuin velvoitteita siihen, että pitää niin kuin tuottavuuden ja innovaatioihin ja investointeihin laittaa niitä rahoja, mikä nyt tässä, mikä ne säästi sitten niin kuin, siinä yhteydessä. Ja meillä ei siinä yhteydessä saatu sellaista aikaiseksi. Se on mun mielestä ollut tosi huono juttu, ja sen takia tämä talous ei ole tässä kasvanut. Ja se, minkä takia 2010-luku oli tämmöinen ongelmallinen vuosi, niin mä äsken puhuin siitä 2007, niin silloin... Miko tuhos maailman 954 päivässä. AY-liike teki sen 153 päivää nopeammin. AY-liike siis voitti Mikon. Miksi oot noin hyvä tossa pelissä? Onko sulla kaikki maksulliset lisäavut? Ei kai tässä ole mitään maksullisia lisäapuja. Miksi mä oon tässä niin hyvä? En mä oo tässä mitenkään erityisen hyvä. En mä todellakaan oo tässä mitenkään erityisen hyvä. Mä pelaan normaalilla. Ja mä oon pelannut nyt bakteerin ja viruksen. No on molemmat vitu helppoin. Sitten jos mennään jonnekin hetkinen. Mennään fungus. Otetaan fungus seuraavaksi. Siinä mä oon ihan vitu huono. Mä en tuu voittaa tätä. Okei. Mikä on meidän seuraavan nimi? Mikä on meidän sienen nimi, joka tuhoaa maailman? Sieni on päällikkö. Heistadin revityin aku. Mikäs on nimi? Chatti kertoo. Mikä tuhoaa tällä kertaa maailman? Mikä tuhoaa tällä kertaa maailman? Mikä vai kuka? Tai ainakin yrittää. Hey girl. Hey girl. Petteri Orpanus, Riikka Purra. Petteri Orpanus. Miksi Orpanus? Purra. Mihin asti se meinaa pitää striimiä? Siihen asti, että tämä video on katsottu. Et ole edes vuosi. No vielä. Okei. En mä kyllä nyt jaksais. Mä haluan vaan saada tän pois alta. Haluan saada tän pois alta. Punti tässä. Puhelin sitten nähdään. Jos jotain tapahtuu, niin mä pistän viestiä. Sä milloin viimeksi mulla olis ollut äänet puhelimessa? No niin, okei. Okay. Eikö sitä olla Riikka Purra, joka sen voitti? Riikka Purra. Riikka Purra. Vitun sieni. Vitun Riikka Purra hiiva. Hiiva Purra. Se on Hiiva Purra, joka voitti, joka tuhoaa maailman. Se on Hiiva Purra. Hiiva Purra tuhoaa maailman. Teetkö sä niin minullakin, rakas? En mä. Ehkä myöhemmin. Tiedätkö, mä oikeasti haluan vaan saada pois alta, koska mä haluan päästä katsomaan vittu formuloita. Mä oon hyvin tietoinen koko ajan siitä, että mä pääsen kattoon. Okei. Eiköhän me sitten aloiteta.
Mä en muista yhtään, miten fungus toimii. Eikö hiivapurrakin aloita Suomesta? Noin. Kun työnantajat ilmoitti, että ei tehdä enää keskitettyä, samaan aikaan kokoomuksesta ilmoitettiin, että Sari sairaanhoitaja tarvii 500 € lisää liksaa, ja silloin tehtiin työmarkkinaratkaisu, ja työmarkkinaliittokierrokset meni toinen toistensa päälle, aina kun myöhemmin teki, niin aina tehtiin vähän isompi ratkaisu, tehtiin liian suuret palkkaratkaisut, ja sitten talous meni juuri. Tämä on helppo, laitat pirusti sporeja ja sitten tappavuutta. Joo, mutta jos mä laitan vitusti tappavuutta heti alkuun, ensinnäkin se maksaa vitusti, mulle ei ole tullut pisteitä tarpeeksi nopeasti. Et jos mä laitan sporeja heti, niin mulla menee kaikki rahat sporeen, ja sitten jos mä alan laittaa oireita, niin sitten maailma heti huomaa, että täällä on vaarallinen tauti meneillään, ja sitten ne tuhoaa hiivapurran. Juuri finanssikriisin seurauksena näin. Ja se johti siihen, että 2010-luvulla se meidän kilpailukyky ei ollut hyvä. Ja sitä korjattiin sitten monella näillä ratkaisuilla. Ja nyt meidän suurin ongelma on tässä tuottavuudessa, ja siellä pitäisi panostaa osaamiseen ja kaikkeen muihin tällaisiin asioihin. Ja nyt hallitus tekee niin kuin määrää politiikkaa, että se poistaa aikuiskoulutusta, jossa 30 000 ihmistä vuodessa on päivittänyt osaamista. Kyllä. Paljon juttuja. Nyt voisi ottaa pari konkreettista kysymystä tähän ja mennään esimerkiksi tuohon tuottavuuteen vielä kohta. Mutta pakko siihen vielä tarttua, sanoa, että 2000 miljoonaa siirrettiin palkansaajien maksettavaksi, niin sillähän ei palkkauksen kannalta väliä, kun tämä palkkauksen kannustavuuden kannalta sillä ei mitään väliä, että maksaako se työnantajan ikään kuin siellä kuitin puolella vai? Totta kai se työnantajan maksurasitusta helpotti, koska tuli palkansaajapuolelle maksettavaksi. Se jakohan siinä muuttuu. Joo, mutta sen näkökulmasta, että onko se kannattavaa palkata se työntekijä, niin siinä ikään kuin kustannuskiilassahan se on se sama raha kuitenkin siinä, että riippumatta kumpi sen nyt nimellisesti maksaa, työnantaja vai sitten se palkansaaja, jos mietitään niin palkkauksen kannustavuutta, että toi saattaa helposti siinä hämätä, että siirrettiin työntekijöiden maksettavaksi. Kyllä siirrettiin, mutta kerron nyt tuosta vielä lisää, koska tosiasiassa se meni sen työntekijäpuolen maksettavaksi, niin. Ja työnantajat tai omia maksujaan pienentyä noin 2%. Joo, mutta jos puhutaan siis työllisyydestä? Silloin työntekijöiden ostovoima pieneni, ja se näkyy suoraan siellä työntekijöiden kukkarossa. Vitun työntekijöiden kukkarot, saatana. Työnantaja maksaa työntekijästä, eli otetaan huomioon kaikki nämä sivukulut, niin sehän pysyy siinä samalla riippumatta kumpi sen, tai se sama kulu kuitenkin syntyy siinä palkkauksen sivukustannuksena riippumatta maksaako sen se kun palkan saa nimellisesti vai sitten se työnantaja. Siis se heikentää sen työntekijän nettopalkkaa, jolloin se on sen työntekijän osuudesta pois. Eli kyllä se vähentää tosiasiallisesti työnantajan maksamia sivukuluja. Mä olen sitä samaa mieltä Laurin kanssa. Joo. Nice. Tämä on kerrankin, Miko. Ja se tehtiin ihan neuvotellen. Pitkän väännön seurauksena, mutta niin tehtiin neuvotellen. Ja siinä tehtiin paljon muitakin, niin kuin, muitakin ratkaisuja. Tässäkin yhteydessä tarjottiin myös sellaista ratkaisua, että tämä paikallinen sopiminen ratkaistaisi näin. Ja kyllä harmittaa, että se ei silloin mennyt läpi, koska tänä päivänä sitä keskustelua ei tarvitsisi käydä. Joo, mutta sitten toi piti Mikko sulta kysyä, siis tosiaan tämä niin ansiosidonnaisen leikkaus, siihen tulee se 20% kahden kuukauden jälkeen leikkaantus 20% ja sitten vielä 8 kuukauden jälkeen 5% leikkaus, niin ootko tyytyväinen, että tämmöinen ratkaisu joudutaan tekemään? No varmaan olisi kiva maksaa kaikille mahdollisimman suurta ansiosidonnaista ja toivoa, että he työllistyisivät mahdollisimman nopeasti, mutta ansiosidonnaisen porrastamisella on laskettu työllisyysvaikutuksia kyllä ihan merkittävällä tavallakin, eli ei se ihan niin kuin tuulesta temmattu juttu ole, eli hallitusohjelma. Mä en muista päästä heittämällä, että onko tämä jotain, mistä oltiin laskettu työllisyysvaikutukset. Mä en muista päästä heittämällä. Mutta niin kuin just se, että se ei ole kovin hyvä puolustus sanoa, että ei se ole ihan tuulesta temmattu. Kun valtaosa hallituksen kaavailemista uudistuksista on sellaisia, että niistä ei ole näyttöä, että niillä olisi työllistäviä vaikutuksia. Se, että sä pystyt sanomaan, että yhdellä on, se ei ole kovin hyvä puolustus. Kun tietää, että hallitus ei kuitenkaan tee näiden laskelmien perusteella näitä ratkaisuja. Siellä on 4 miljardia € suoria menosäästöjä ja 2 miljardia € tavoitellaan rakenteellisten vaikutusten kautta, mikä esimerkiksi liittyy näihin työmarkkinakysymyksiin ja muihin. Eli 2 miljardia on työmarkkinoita, lisää ihmisiä töihin, tehdään näitä toimia. Nämä on niin kuin aivan keskeisiä siinä, että hallitus onnistuu, eikä tarvitsisi koskea suomalaisten peruspalveluihin, joita esimerkiksi meidän budjetista tällä hetkellä rahoitetaan. Niin kyllä mä siinä mielessä olen tyytyväinen, että mieluummin porrastetaan ansiosidonnoista, kun lähdetään leikkaamaan esimerkiksi peruskoulutuksesta tai sotesta. Puolustusvoimilta puhumattakaan niin kaikesta. Niin, mutta perussuomalaisten oltua vallassa, myös vallassa, peruskoulutuksestakin ollaan leikattu. Koulutuksesta ollaan leikattu kuluneen 10 vuoden aikana 1 miljardi. Että et, ei, niinku, ei niinku perussuomalaisilla ei ole ollut mitään
peruskoulutusleikkauksia vastaan aikaisemmin, eikä vieläkään. Se on totta, että hallitus nyt ei leikannut peruskoulusta, mutta hallitus silti leikkaa lapsiperheiltä, mikä vaikuttaa suoraan myös siihen, että miten lapset pärjää peruskoulussa. Se on jotain semmoista, mitä ollaan tehty. Se on jotain semmoista, mitä ollaan tehty. Ei tämä niinku, ei ainoa, mikä vaikuttaa, vaikuttaa lasten pärjäämisen koulussa, ainoat ei ole koulutusleikkaukset. Lapsiperheiltä leikkaaminen vaikuttaa siihen myös aivan suoraan. Minkä lisäksi jälleen kerran perussuomalaiset on tässäkin hallituksessa leikkaamassa koulutuksesta. Eikä nimenomaan peruskoulutus ei ole ainoa koulutus. Tällaisesta. Niin mieluummin teen sinne sen koulutuksen muoto, whatever. Sillä on käyttäytymisvaikutuksia ja VM on ne arvioin. Tässä on niin kuin ansiosidonnassa turvalla ihmiset työllistyy kaikista nopeimmin. Että se on 2-3 kuukauden sisällä, kun ne työllistyy valtaosa. Ja sitten siellä turvan loppupäässä on ehkä noin 10% niitä enää jäljellä käytännössä, kun se ansioturva loppuu. Että valtaosa työllistyy siinä ensimmäisten kuukauden aikana. Mä en ole ihan niin vakuuttunut, että tällä syntyy niin isoja lukuja kuin tässä on nyt laskettu. Jotain vaikutuksia sillä on. Sen mä myönnän, mutta mikä on se todellinen vaikutus sitten? Jos katsotaan, niin kuin äsken puhuttiin tässä, että meillä on se 80 000 avointa työpaikkaa, meillä on 297 000 työnhakijaa tällä hetkellä, niin valtaosalle tästä, vaikka työllistyisi nämä määrät, mitä hallitus esittää, niin valtaosalle tämä on turvan leikkaus. Tämä on niin kuin turvan pudotus alaspäin, niin kuin pääjäämättä. Ja sitten tässä tulee toinen asia, joka on jäänyt vähän vähemmälle huomiolle, että meillä on ansiosidonnaisella turvalla se, sanotaan vaikka nyt se saisi 1500 tai 1400 sitä ansiosidonnaista turvaa, kun on työttömänä, niin se on kuitenkin parempi kuin peruspäiväraha tai sitten toimeentulotuella oleva. Ja nyt kun sitä tuodaan alaspäin, niin me siirretään tämä ansioturvalta, jonka työnantajat ja palkansaajat maksaa, ne siirretään sinne valtion maksettavaksi toimeentulotuelle niin uusia ihmisiä. Ja myös hallitus on tämän myöntänyt, koska se on sinne toimeentulotuelle pannut 100 miljoonaa jo pohjiin, että se menot tulee kasvaa. Me siirretään niin ihmisiä tänne luukulta toiselle. Ja sitten kun työllistämisen niin kuin tärkeimmät syyt, jonka arviointineuvosto tässä eilenkin taisi todeta, että on se, että osaaminen on kohdallaan, ja sitten se työpaikka että se kohtaanto-ongelma ei ole iso, että se pääsevät siihen työpaikkaan, että työ ja se työntekijä voi kohdata, että ne on riittävän lähellä toisia. Tämä on niin kuin kaksi tärkeintä syytä, ja tämän saman vastaa myös yrittäjät, että jos haluat palkata, niin nämä pitää olla osaamista ja sitten se pitää saada siihen työhön tulemaan. Ja nämä on niin kuin tärkeimmät syyt ja jos täällä vaikka turva pudotaan niin kuin alaspäin, niin täällä yhtään tämä osaaminen ei kyllä kasva sillä turvan pudottamisella. Ja meidän pitäisi niin kuin tähän osaamiseen panostaa. Ja se on tässä mun mielestä ongelma, että niitä keinoja tässä ei ole ollenkaan. Siis jos katsotaan STM:n julkaisemaa yhteisvaikutusarvio, sitä raporttia, minkä ne julkaisi 2023 loppupuolella, mikä liittyy hallituksen tekemiin sosiaaliturvan muutoksiin, nyt tässä ensimmäisessä budjetissa, niin siinä on simuloitu näitä työllisyysvaikutuksia SISU-mikrosimulaatiomallilla, mitä käyttää kaikki hallitukset toisensa perään, joka on siis asiantuntijoiden tekemä, suomalaisten huippututkijoiden tekemä mikrosimulointimalli, jolla pyritään laskemaan se, että mitä vaikutuksia poliittisilla päätöksillä on. Niin niissä huomio laskettiin, että hallituksen näillä ensimmäisen budjetin päätöksillä on noin keskipitkällä aikavälillä, ja nyt huom keskipitkällä aikavälillä. No. Nice. Joku, aina siellä joku haisee. Mm. Noin voi. Hei kulta. Hei. Hei. Hiiva Purra yrittää tuhota maailmaa. Toivotaan, että onnistuu. 65 000 lisätyöpaikan vaikutus keskipitkällä aikavälillä. Mä olen puhunut tästä useissa puheissa ja käyttänyt termiä keskipitkällä aikavälillä. Jonka jälkeen te olette nyt löytänyt tilaston, jossa työttömyys on pikkusen noussut, joka johtuu täysin tästä talouden suhdanteesta. Ihan siis pieni muutos siinä on ollut isossa kuvassa. Ja nyt SDP:stä on esimerkiksi tänään huudettu merkittävällä tavalla, että joo, että nyt tämmöistä tämä hallituksen politiikka on epärehellistä väittää, että hallituksen tekemät, jo tähän asti tekemät päätökset olisi alkanut vaikuttaa sillä tavalla, että meillä yhtäkkiä on työttömiä syntynyt ja yrityksiä hävinnyt, kun me ollaan oltu vallassa noin puoli vuotta. Ja 2020... Joo, toki se voi olla epäreilua, mutta niin kuin samaan aikaan, Mikko Bergbom, miten paljon sä oot antanut Sanna Marinin hallitukselle propsei siitä, että uusia työpaikkoja, uusia työllisiä tuli Marinin hallituskaudella koronasta huolimatta 100 000.
kuinka paljon sä oot antanut siitä propsei. Ei kun ai, niin se on aina sitä, että ne ei ole oikeita työpaikkoja, ne ei ole koko päivä työtä yömmäs syömäs. Tämä on vaan poliittista retoriikkaa. Kuinka paikkansa pitävää se on, en osaa sanoa. Jälleen kerran mä en ole alan ekspertti. Mutta niin tämä on jotain semmoista, mitä puolueet käyttää jatkuvasti niiden retoriikassa. Ja tämä on jotain semmoista, mihin perussuomalaiset on paljon enemmän syyllisiä kuin keskiverto vasemmistopuolue. 24 on vasta alussa ensimmäinen budjetti. Mutta Sanna Marinin hallitus ja Kesärannan häpäisy. Niinpä. Hallitus on tehnyt. Niin pitää pystyä ymmärtämään sen, että jos tehdään tällaisia päätöksiä, millä pyritään saamaan lisää työpaikkoja, niin niiden vaikutukset ei tule näkymään muutamissa viikoissa eikä edes kuukausissa, vaan puhutaan vuosista, jolloin niitä voidaan oikeasti arvioida edes minkään uskottavan asiantuntijan mielestä, että voidaan nähdä, että onko niillä ollut vaikutusta. Ja nyt nämä arviot perustuu asiantuntijoiden, virkamiesten tekemiin laskelmiin, ei poliitikkojen. Minä en ole käynyt laittamassa nollaa perään tai ysiä eteen, vaan ne on virkamiesten tekemiä laskelmia, ei poliitikkojen. Ja siinä on se keskeinen ero. Me haastateltiin näitä asiantuntijoita ja tutkijoita, joilta pohjalta tämä SISU-malli on aikanaan luotu. Kysyttiin, että mikä tässä on niin kuin se toleranssi, millä perusteella näitä voidaan niin kuin arvioida. Joku sanoi, että se on 0-100 000 se raja, että kun ei ymmärretä, mikä maailman tilanne siinä on ja mikä taloustilanne on, että se voi vaihdella todella rajusti. X:stä poimittua satonen, rahamäärän on 5% kuukausipalkasta, jonka työntekijä menettää jokaisena ensimmäisenä sairaspäivänään. Mä en ihan ymmärrä nyt, mitä toi tarkoittaa. Rahamäärän on 5% kuukausipalkasta, jonka työntekijä menettää jokaisena ensimmäisenä sairaspäivänä. Mä en ihan ymmärrä, mitä toi tarkoittaa. Siis että menettää 5% palkasta aina, kun on eka sairaspäivä. Sitäkö toi meinaa? Hallitus jätti rakennusalan pulaan, kun kyseisellä alalla ei ole tullut tukipakettia kritiikistä huolimatta. Okei. Te kysyttiin VM:n tämän SISU-mallinnuksen pyörittäjältä, niin sanot, että 1/3 puoleensa. Niillä on joku vaikutus. Kaikki myöntää se, että niillä on joku vaikutus, mutta se nähdään tässä vuosien kuluessa. Ja kyllä, Mikko, taisit sen aika monta kertaa viime vuonna sanoa, että ensi vuonna syntyy näin monta ja näin monta 10 000 työpaikkaa tämän seurauksena, mutta ei mennä siihen keskusteluun, mutta tällaisia väittämiä siellä oli. Ja mä en oikein jaksa uskoa, että niitä syntyy kovin nopeasti, koska tämä taloustilanne on niin huono. Ja tämä vielä senkin takia niin kuin ongelma, että tähän taloustilanteeseen viedään turva ales, jossa ei ole niin kuin toivoakaan sitä työpaikoista. Siis ekonomistien näkemyksen mukaan hallituksen budjettihan on lievästi elvyttävä tähän taloustilanteeseen. Joo, se on niin kuin tosi lievästi elvyttävä. Niin. Se on niin kuin, ja sitten ottaa huomioon, että mutta siellä ei ole, niin rakentamiseen, mitään toimenpiteitä, jolta tarvittaisiin nyt erittäin paljon, koska rakentamisen syöksy on ollut todella iso. Että pitäisi olla tällaisia toimenpiteitä, niin sitten siinä niin uskottavuutta tuli siihen, että siellä oikeasti niitä työpaikkoja voisi syntyä. Mitä siis SDP tekisi? Lukasin teidän vaihtoehtobudjetin, ja siinä oli velkaantui sitten hieman vähemmän kuin nykyinen hallitus, mutta siinä nyt sitten taas tämmöisiä työllisyyttä lisävikeinoja ihan hirveästi tullut silmään. Isoin tämmöisiä, mistä ottaisitte niin enemmän tuloja, taisi olla tämä listaamattomien yhteyden veronkiristys, mutta niistä lisää työpaikkoja SDP:n. Joo, me ei oltaisi tehty tämmöistä köyhyyttä tässä, että se on tavallaan niin kuin, tämä on eri profiili. Esimerkki, lapset eivät saaneet joululahjoa tänä vuonna, kun syksyllä tilistä meni 300. Okei. Budjetti tässä suhteessa ja siellä on tiettyjä työllisyysvaikutuksia tulee, koska näitä kynnyksiä pitää saada pienemmäksi. Esimerkiksi veronkevennys oli vähän isompi kuin hallituksen esityksessä, niin kuin, koska se oli niin kuin, laskettu, mutta veronkevennys kenelle? Palkansaajille. Pieni veronkevennys siellä. Mutta sitten siellä oli esimerkiksi tällaisia asioita, että kun lasten päivähoitomaksuihin niiden kohtuullistamista ja alentamista, ja koska se on niin kuin lapsiperheissä se ensimmäinen kynnys, että kannattaako mennä töihin, että kun vie lapset hoitoja, niin poispäin. Tämän tyyppisiä asioita siellä on. Ja sitten se, että mistä mä oon ollut tyytyväinen, että mä oon hallituksen kanssa jostain asiastakin yhtä mieltä, niin voi sanoa, että energiapolitiikka ja tähän liittyvä jutut on niin kuin ihan hyviä juttuja siellä. Siellä on niin kuin kehittymässä semmoisia TKI-panostus on tehty parlamentaarisesti viime hallituskaudella yhteisymmärryksessä se 4%, joka tässä on niin kuin hyvä asia, jolla voi syntyä niin kuin uutta työtä tavallaan, mutta se ei tule heti. Ne tulee ne kehittämisten kautta, että siellä on myöskin hyviä asioita. Että meillä on eri profiili tässä näin, että kuinka tätä tehdään. Ja sitten tässä varmaan tässä verotuksessa niin painopiste, että kevennetäänkö polttoaineverotusta vai kiristetäänkö ympäristöverotusta vai mitä tässä tehdään. Täällä on niin kuin näitä painopisteitä, joita meillä on erilaisia näissä ratkaisuissa.
Ja siinä mielessä niin näitä on hyvä verratakin, mutta nämä on eri profiilisia. Viisauskuvassa aika pieniä noinkin. Pieniä, suuruusluokat on, mutta se vain osoittaa sen, että velkaantumista voidaan... Mikä? Good old Labyllon. Tämä on vähän toisenlaisellakin politiikalla kuin tämä leikkauspolitiikka. Melkein se oikein. Se ydinviesti siellä. No, yksi ongelma on se, että sosiaalidemokraatit jostain käsittämättömästä syystä päätti salata ne työllisyysvaikutukset, mitä heidän budjetissa olisi ollut, kun he olisivat perunut ne. Taas kerran, minkä takia sä oot vittupää? Minkä takia sä oot vittupää? Hallitus on tehnyt aivan täysin samaa, tai siis, anteeksi, hallitus ei ole selvittänyt työllisyysvaikutuksia. Ja sit itketään, että kun kukaan ei usko, että on työllisyysvaikutuksia. Minkä takia täytyy olla vittupää? Miksi ei voi olla niin kuin normaali ihminen? Nämä hallituksen tekemät työmarkkinauudistukset, mitä tähän budjettiin... Vai onko se vaan niin epävarma itsestä? Tämä kävi eduskunnan keskusteluissa ilmi, mutta niitä ei päätetty julkistaa. Ja väitänpä, että ne työllisyysvaikutukset olisi ollut niin heikot, että sen takia niitä ei kehdattu julkistaa. Ja se on tietysti myös valinta, että vähemmän ihmisiä on tässä maassa tulevaisuudessa töissä. Ja sitten ollaan paremmalla... Mutta Miko, näytä mulle mustaa valkoisella siitä, että hallituksen kaavailemat, jokainen hallituksen kaavailema työelämäuudistus parantaa työllisyyttä. Näytä mulle se musta valkoisella. Sä et voi valittaa asiasta, mitä joku tekee, jos sä teet itse aivan täysin samaa. Tää on niin, niin vitun kyllästyttävää. Mitään muuta kuin aukoo päätä, vittupää saatana. Herranen aika. Paremman sosiaaliturvan varassa. Ja sehän olisi ihan ok, jos meillä olisi julkista. Mua ärsyttää niin tuo juontaja, kun ihan selkeästi näkee, että kuinka puolen tuo juontaja on täysin Mikon puolella. Siis niin kuin, mulla on puhe, mä tykkään puheenaihepodista sinänsä, että täällä on ihan mielenkiintoisia vieraita ja ihan mielenkiintoisia keskusteluja. Mutta niin kyllä tämä niin tämmöinen oikeistokonservatiivi lähtöisyys on hyvin selvää, että se näkyy hyvin selvästi näissä keskusteluissa. Mä en tiedä, onko nämä puheenaihepodin... pitäjät, onko ne avoimia ollut siitä, että mitkä on niiden poliittiset näkökulmat? Jos ne on kertonut, että mitä puoluetta ne äänestää tai mitä uudistuksia ne itse kannattaa, mitkä on näkemykset ihmisoikeuksiin liittyen, niin hyvä. Jos ei, niin sitten tämä on vastuutonta. Kinen taloustilanteessa, jossa vaikka edes Ruotsin tasolla, eli meillä tehtäisiin käytännössä kerta toisensa jälkeen ylijäämäisiä budjetteja ja mietittäisiin, mihin sitä rahaa voitaisiin laittaa lisää. Me ei olla semmoisessa tilanteessa. Meillä ei työnantajayritysten määrä on juuri kasvanut päinvastoin vuoden 2021-2022 välillä, jos muistan oikein. Onneksi Lyly on ollut aika skarpe, eikä jäänyt alakynteen, mutta siis se selkeästi tietää ihan vitun paljon. Mä en ole ikinä kattonut Lylyltä yhtään mitään. Mä en niin kuin legit edes saanut eka päähän, että kuka se on, mutta niin kuin, siis sehän on hyvin asiaa tunteva. Toisin kuin Miko sen sijaan, niin kuin asiantuntemuksen sijaan, turvautuu siihen, että se käyttää näitä muistamiaan puheenparsia, toistelee näitä juttuja, mitä persut toistelee, tällaisia valmiiksi opeteltuja, ja sitten tykittää aina väliin tuota passiivis-aggressiivista vittuilua. Se on se, mihin se tukeutuu, siinä missä Lauri Lyly on vaan chilli, puhuu, selittää, keskustelee. Ei se ei tee mitään muuta, ja sen ei tarvi myöskään tehdä mitään muuta. Se on niin kuin ehdottomasti näistä kahdesta vaikuttaa siltä, että se on se, joka tietää. Okay, joo, 21 ja 22 vuosien välillä työnantajayritysten määrä tippui 10 000. Meillä ei ole saatu oikeastaan kasvamaan tätä maata viimeiseen 10 vuoteen, oikeastaan finanssikriisistä lähtien millään merkittävällä tavalla. Eli me ollaan oikeasti aika pahassa tilanteessa, jos tämän kokoisella valtiolla alijäämä on tällä hetkellä yli 10 miljardia euroa, yli 11 miljardia euroa itse asiassa, ja menee pahempaan suuntaan vuosi vuodelta. Väestö ikääntyy. Sehän pakottaa siihen, että meidän on pakko saada yhä useampi ihminen töihin. No, sitten me voidaan lähteä miettimään, mitä tehdään. Panostetaan osaamiseen, tehdään näitä TKI-verovähennyksiä yrityksille, joilla pyritään saamaan kasvua aikaan, pyritään saamaan innovaatioita syntymään. Ne on hienoja asioita, mutta ne ei ratkaise sitä ongelmaa, joka on se, että meillä on akuutti vaje julkisessa taloudessa. Eli meillä ei ole riittävästi rahaa valtiolla rahoittamaan tätä hyvinvointivaltioa ja sen tämänhetkisiä menoja. Ja tämä on se ongelma. Loputtomiin ei voida ottaa tätä määrää velkaa. 3 miljardia on valtionlainan korot tällä hetkellä. Yli 3 miljardia. Kyllä hälytyskello pitäisi soida. Miten akuutti vai sitten paikataan, kun ei ainakaan tällä budjetilla? Silloin on pakko saada menosopeutuksia aikaa. Eli nyt meillä on 4+2 tällä hallituskaudella. Ja kuten Riikka Purra valtiovarainministerinä on varsin selvästi tuonut esiin, niin tänä keväänä jo päätetään lisää sopeutustoimia, koska kuten ollaan huomattu, edes nämä ei riitä. Eli kun hallitusneuvottelut alkoi, sanon tämän vielä,
niin oli tietty tavallaan perusura, mikä perustui siihen, että talouskasvu on tämän ja tämän verran seuraavina vuosina, ja jos nyt leikataan tämän verran, niin tämä 4+2 riittää. No, nyt ollaan nähty, että suhdanne ei lähdekään vielä toinen kehittymään positiivisempaan suuntaan, joka tulee pakottaa tämän hallituksen tekemään uusia menosopeutuksia, toimia, jotta me saadaan julkisen talouden tila vakautettua kahdessa hallituskaudessa. Niin on pakko tehdä lisää toimia. Tässä on tavallaan se, että tässä on niin keinovalikoima. Toinen ajattelee, että leikataan niin turvaa alaspäin, niin kyllä ne ihmiset sieltä töihin tulee, mutta mihin töihin ne tulee, kun ne ei ole niitä työpaikkoja. Ja sitten mielenkiintoinen tämä, kun meidän työllisyysaste oli 22-23. Okei, onko mulla enää täällä mitään paikkaa, missä olisi terveitä ihmisiä? Mulla ei ainakaan tullut ilmoitusta, että terveitä ihmisiä enää ole. Onko mulla joku random pikku saarivaltio? Mun mielestä mä oon käynyt kaikki saarivaltiot läpi. Mun mielestä täällä ei ole mitään, missä ei olisi tartutettu ihmisiä. What can I say? Nyt on se aika, kun täytyy sitten tappaa kaikki. kontekstina peli. Ei tarvi enää näitä. Ei, mä ostin vahingossa. Vittu. Äsh. Sinne meni vähän DNA-pointseja. Noin. Okei, ja sitten. Hetkinen, missä oli ripuli? Me ei haluta ripulia. Se on tuolla. Meille tuli ilmoitus, että kansainvälinen lääketiedeyhteisö on saanut paremman ymmärryksen ripulista, joten me ei haluta antaa ripulia kenellekään, koska sitten niiden on helpompi hoitaa tauti. Joten me mennään tälle linjalle. Noin. Eduskunnan luottamusta nauttiva hallitus tee Mikko Bergbom koko ajan kyllä, koska se on hyvä muistaa. Eduskunnan luottamusta nauttiva hallitus, mutta ei kansan luottamusta. Kansa ei luota hallitukseen. Mitä niin kuin joku sanoisi, että se on aika merkittävää. Tuolta pitäisi näkyä jostain, en muista mistä piti klikata. Okei, okay. No whatever. Mä luotan siihen, että porukka on nousi koko ajan ylöspäin. On kaikki niin, sairaan. Koko ajan ylöspäin. Ja ensimmäinen kuolema. Työnantajayritysten määrä väheni, niin se ei varmaan johtunut hallituksen toimista, vai mistä hän toimista? No niin, okei, kyllä. Määrä väheni. Muista, siitä ei ole mitään niin kuin selvitystä. Se sale, ettei tullut ilmoitus, sale johtui siitä, että kukaan ei ollut kipeä, koska ei ollut mitään oireita. Varmaan, koska heti kun mä laitoin oireita, niin sitten tuli ilmoitus, että ei ole terveitä ihmisiä. Sitä ollut, että hei, tuliko niitä, kasvuko ne vähän isommiksi ja sitten ne pienemmät putos pois, vai mistä syntyi tämä työnantajayritysten määrän väheneminen? Mitään niin kuin, periaatteellisia muutoksia ei ole tehty työehtoihin tai muihin, jotka vaikuttaa siihen, tai muuhun yrittämisverotukseen tai mihinkään. Et mikä on aiheuttanut sen, että yrittäjät on ajatellut, että he lopettaa tämän yritystoiminnan ja siirtyy vaikka palkansaajiksi tai muuta? Mistä tämä niin kuin periaatteellinen muutos on tässä tapahtunut? Oletteko te selvittänyt sitä? Mä en ole kuullut yhtäkään selvitystä siihen liittyen. Olen vaan sanonut, että nyt pitää niin kuin työnantaja auttaa ja yrityksiä auttaa, kun niitä on vähemmän. Siis oleellista on saada syntymään tähän maahan lisää yrityksiä, jotka kykenevät työllistämään työntekijöitä, jolloin me saadaan duunareille töitä. Siis koska demarit on ollut huolissaan siitä, että me saataisiin lisää työpaikkoja duunareille. Kyllä, ei 2000-luvulla enää ole, mutta se ongelma. Me ollaan oltu aina työllistävä puoli, me ollaan aina työn puoli. Me aina on sosiaaliturvakin rakennettu sen kautta. Niin kuin älä Mikko Bergbom ala sanoa vanhan kansan demarille, että sä et välitä siitä, että tulee uusia työpaikkoja. Sä et välitä duunareista. Älä niin kuin, ei tosissaan kannata lähteä linjalle, että saatat mitään vittu 60-sen hebon, joka on SDP-riveissä, ja sanot sille, että sä et välitä työntekijöistä, sä et välitä siihen, että tulee työpaikko, ihan oikeasti. Tämä on sitä samaa turhaa vittumaisuutta, minkä lisäksi, kun sä puhut vanhan kansan demarista, niin tämä on jo se tilanne, missä sä alat kuulla
sulle aletaan vastaa siihen, kun sä oot vittumainen. Niin kuin tähän asti Lauri Lyly on päästänyt tämän hyvin läpi, tämän vaan, että Mikko Bergbom vaan passiivis-aggressiivisesti vittuilee. Mutta jos sä alat sanoa oikeasti demarille, vanhalle demarille, että sä et välitä duunarista, et välitä työpaikkojen luomisesta, niin sä alat pikkuhiljaa joutua tilanteeseen, missä vanha demari on sille, että itse asiassa on sinun puolue, joka sitä ei halua tehdä. Tää niin kuin jos tässä keskustelussa tulee ilotulituksia, niin ne tulee nyt. Että se on työn kautta rakentuu parempi sosiaaliturva. Totta kai se on ensisijainen keino. Kansalaispalkan takana eikä minkään tällaisetkään. Me ollaan ajateltu, että aina työstä syntyy se parempi sosiaaliturva. Se on edelleen meidän niin kuin selkärangassa se ajattelu, ja me halutaan ihmiset töihin, mutta me halutaan ihmiset töihin niillä positiivisilla keinoilla, että niille tarjotaan niin kuin osaamista, sitten niille mahdollistetaan mennä toiselle paikkakunnalle töihin, ja asunto-olo pitäisi olla sellaisia, että pystyy tekemään taisen. Iiva Purra has successfully eliminated all life on earth. Katsotaan kauan Hiiva Purralla kesti. Työmatkavähennys on sellainen, että voi kulkea toisella paikkakunnalla töihin ja niin poispäin. Että kaikkia tällaisia asioita, että nämä kannusteet on pois. Nyt tässä yritetään, että kannusteet ei, nyt vedetään leikataan niin kuin pienemmäksi ja luotetaan, että se tuo tullessaan. Tässä ei ole yhtäkään positiivista keinoa näissä, mitä hallitusohjelmassa on, yhtäkään paikassa. Ei yhtäkään positiivista keinoa. Ei pidä paikkansa. Tällaisia periaatteellisia keinoja, mitä mä tässä äsken luettiin. Hallitusohjelmassa panostetaan osaamiseen esimerkiksi sitä kautta, että jos se pohja lyödään kuntoon. Eli nythän me tiedetään, siis ihan kaikki tietää sen, että peruskoulusta tällä hetkellä valmistuu nuoria, jotka ei osaa kunnolla lukea tai kirjoittaa. Jos nämä kaverit lyödään ammattikouluun, niin jälki on sen näköistä, että työmarkkinoille ei sieltä tulla. Ja vaikka saataisiin amiksesta paperit käteen, niin ollaan tilanteessa, jossa sitä osaamista ei tosiasiallisesti ole, joten se pohja on saatava kuntoon. Mutta nämäkin on pitkävaikutteisia toimia. Toiseksi hallitusohjelmassa on Se on mielenkiintoista, että sä sanot noin samaan aikaan, että leikkaatte koulutuksesta ja samaan aikaan, että leikkaatte lapsiperheeltä. Se on mielenkiintoista, että te esitetään, että välitetään lasten lukutaidosta esimerkiksi. Tai lasten pärjäämisestä. Ja samaan aikaan heikennetään lasten kykyä pärjätä meidän tulevaisuuden yhteiskunnassa. Samaan aikaan ainoat veronkiristykset, mitä tehdään, kohdistuu hyvinkin pitkälti arvonlisäveroon, mikä iskee luonnollisesti eniten köyhiin ja ennen kaikkea köyhiin lapsiperheisiin. Ja samaan aikaan, kun ollaan huolissaan siitä, että lapset ei opi lukea, niin korotetaan 10% 14% kirjojen arvonlisävero, mikä tarkoittaa sitä, että lapset ei lue senkään vertaa, koska köyhillä lapsiperheillä, joilta ollaan leikattu, köyhillä lapsiperheillä ei ole varaa ostaa kirjojakaan. Me kaikki tiedetään, että kun sulla on taito, se taito pysyy sulla hallussa, vaan jos sä käytät sitä taitoa. Jos lapsi ei ikinä ala lukemaan, koska perheelle on varaa ostaa luksustuotteena kirjoja, mitä vittua sä jeesustelet siitä, että lasten lukutaito on huono? Ne on nämä koulutusleikkaukset, mitkä sen on tehnyt, missä Mikko Bergbom, sinun puolue on ollut myös mukana. Sinun puolue on ollut myös mukana. Nyt ei leikata peruskoulutuksesta, ainakaan vielä, mutta leikataan muusta koulutuksesta ja leikataan lapsiperheiltä. Leikataan terveydenhuollosta, mihin köyhät lapsiperheet nojaa. Älä esitä, että sua kiinnostaa lapset ja lukutaito. Get the fuck out of here. Pieni- ja keskituloisille veroalennuksia. Nythän on tehty vasta ekat päätökset ekaan budjettiin, mutta jos te katsotte hallitusohjelmaa, niin siellä on vielä useita satoja miljoonia euroja lisää siellä liitteissä, jolla tullaan laskemaan seuraavissa budjeteissa pieni- ja keskituloisten verotusta, jolla alennetaan sitä verokiilaa, eli lyödään lisää kannustimia mennä sinne töihin. Niin kyllähän näilläkin on vaikutuksia. Toisaalta kun sä kannat huolta valtion taloudellisesta tilanteesta, niin kun meidän niin kun, veroaste putoaa koko ajan niin alaspäin, ja se, kaikkiin eniten se putoaa siitä, että esimerkiksi polttoaineverotuksen osalta, koska siirrytään sähköautoihin ja muihin, niin sieltä tulee verotuloja todella paljon vähemmän, niin jollakin nämä pitää korvata, jos me yritetään saada jollain tavalla tämä valtiontalous. Meidän pitää mennä liikenteen verottamissa vähän toisenlaiseen malliin, mikä meillä nyt on, ja kaikkia tällaisia juttuja meidän pitää niin kuin hakea, jotta me pidetään tämä hyvinvointiyhteiskunta kunnossa. Se ei leikkaamalla tule kuntoon. Pitää myöskin olla panostuksia, ja pitää myöskin kantaa veroja niiltä ihmisiltä, jotka kykenevät sitä maksamaan asiallisesti. Siis se on aivan taivaan tosi, että me tarvitaan lisää toimia, ja mun mielestä on tehty varsin selväksi esimerkiksi valtiovarainministeri Purran suulla, että myös veroratkaisut on pöydällä nyt tänä keväänä, kun lähdetään tekemään
tekemään. Kyllä, arvonlisäverotusta korotetaan, kyllä. Ja ihan se iskee köyhiin, jessus. Se on ihan sama, että onko ne innostunut julkisesti siitä, mutta tosiasia on se, että se on ihan totta, että meidän veroaste laskee, mikä itse asiassa on ihan hyvä asia siinä mielessä, että nyt veronmaksajille jää enemmän käteen, koska veroaste laskee. Mutta jos katsoo, niin hallitusohjelmassa on kirjaus liikenteen verotuksen kokonaisuudistuksesta, sehän lähtee liikkeelle, koska sehän on pakko uudistaa näistä syistä. Jakeluvelvoite on yksi muuten, mikä heikentää polttoainevero-kertymää, koska silloinhan se jakeluvelvoitekomponentti on isompana osana siellä, joka aiheuttaa sen, että siitä polttoaineesta suorasta puhtaasta... Riikka Purra tuhos, anteeksi, Hiiva Purra tuhos maailman 1917 päivässä. Meni pidempi aika kuin Mikolla ja AY-liikkeellä yhteensä, mutta Hiiva on hidas leviäjä. Hiiva leviää hitaasti, mutta siinä kohtaa, kun Hiiva oli päässyt leviämään, jumalauta, että kyllä kuoli porukka Hiivaan nopeasti. Ai että. Bensasta tai dieselistä, niin silloin se verokertymä on pienempi. Eli mitä isompi jakeluvelvoite, sitä pienempi verokertymä on polttoaineissakin. Nämä on valintoja tehdä ilmastopoliittisista syistä, kun on Suomessa haluttu tehdä tällaisia valintoja. Mutta kyllä mä katson, että... Mutta Olli, etkö sä enää pelaa Plague Inc? En mä salee. Musta tuntuu, että mä vaihan peliä. No pitkä aika pelon Blacklistiin. Tää vois loppu ottaa Blacklistin vielä. Mä enää muista näppäimiä yhtään. Mutta eikö se siitä. Eikö se siitä silti. Työveroalennus on paperilla kiva, mutta se on laiha lohtu pieni ja keskituloisille, kun liikunnan kulttuuri julkisten ja lääkkeiden alve nostetaan. Joo, puhumattakaan siitä, että leikataan sosiaaliturvasta, leikataan asumistuesta, leikataan suojaosuuksista, leikataan lapsiperheiltä, leikataan omaishoitajilta, korotetaan terveydenhuoltokuluja. Ei tämä ole mikään semmoinen, että nyt niille jää paljon enemmän rahaa, nyt niillä on asiat hyvin. Lapsilisää korotetaan vai mitä olikaan, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, kun lapsiperheisiin joka tapauksessa kohdistuu suuremmat kulut kuin mitä nämä on nämä lisät, mitä korotetaan. Ei niin kuin millään, mutta kun työkses valehtelet. Mikko Bergbom nykyään on työkseen valehtelija. Tätä ennestikin sitä harrastustoimena. Nyt se tekee sitä työkseen, nyt se saa tästä palkkaa. On se semmoista. Kyllä, Ubisoft. Altebra. Mä en ihan oikeasti muista näppäimiä vittu yhtään. Juu, kyllä, nyt vittu soikoo. Monta kertaa sä menät kysyä? 3 kertaa kysyä, että onko tää ok. Että aloitetaan tää peli, minkä sä haluaisit aloittaa. Okei, nyt mun pitää muistaa mun tunnukset. Vittu. Vihaa Ubisoftia niin paljon. Ai voi. Ai voi. Mitä ohjelmaa käytät oli striimaamiseen? Streamlabsia. Streamlabsia käytetään. Oi voi. Go for it.
Aatto ilta pitkä on. Eikä oo. No niin. Skip. Onpas nyt vaikeeta. Jääpä, voit sä aloittaa sen mun vitun pelin? Avata! Please contact customer support if you need help in solving this problem. Really? Mä en saa mun peliä auki jostain vitun kumman syystä. Mitä vittua? Mitä vittuu? Niin vissi, ime tissii. Voisinko mä saada pelin auki? Mä olen maksanut tästä pelistä. Mä en arvosta sitä, että se ei toimi nyt. Avaa se vitun peli. Mitä vittu? Mitä vittuu? Miksi ei jäbä? Miksi et aukee? Miksi et aukee? There was a problem authenticating the ownership of this product. Please contact customer support if you need help in solving this problem. Okay, Ubisoft, sä oot niin vitun pelimaailman vitun syöpä. Vittu mitä paskaa. Miksi? Minkä saatanan takia? Oikeesti Ubisoft, come on. Oikeesti... Mikä vittu nyt on? Ubisoft ei tiedä, että onko se minä, joka sitä pelaa. Mitä vittua?
Mitä vittua? Voiko joku kertoa mulle, että mitä vittua? Voiko joku kertoa mulle, minkä takia Ubisoft ei muka tunnista mua? Mitä vittua? Oh boy, miten tuskastuttavaa. Okei. Koska Ubisoft, siis Ubisoftin Connectin käyttöliittymä on jotenkin niin suurta kuraa, etten toista tiedä. Joo, kyllä. Ei, mä oon niin vitun kypsä. Mä oon niin vitun kypsä. Että se oli Sipilän hallitus, joka teki tämän, jossa perustus oli. Siihen ei voi vedota, koska teillä oli kaikki mahdollisuus myös muuttaa sitä, jos niin, olisit halunnut. Kyllä, mutta yksi puolue ei tässä maassa ihmeisiin pysty, jos ei kukaan muu ole siitä kiinnostunut. Sitten myös mennään nyt näihin työntekijän verottamiseen. Niin kyllä se fakta vaan on, että siinäkin sillä on vaikutusta, paljonko työntekijä maksaa palkastaa veroja esimerkiksi hänen ostovoimaan. Eli mitä alemmat verot, sitä enemmän hänellä ostovoimaa. Emme voi olla tilanteessa, että sosiaaliturva kilpailee palkan kanssa. Tämä on aivan käsittämätöntä. Me tarvitaan duunareille lisää rahaa jäämään käteen siitä palkasta, jotta ne voi käyttää sitä palkkaansa esimerkiksi palveluihin, joka synnyttää itse asiassa kysyntää meidän sisämarkkinoille. Mutta tälläkin on merkitys. Tämähän on ihan selvä. Me halutaan, että palkalla tulee toimeen ja palkka pitää olla sillä tasolla, että sillä tulee toimeen. Sehän on niin kuin se ydinkysymys tässä näin. Ja myös palkansaajat, niin ne on valmiita maksaa niin kuin veroja, asiallisia veroja, jos niitä vastaan saadaan niin kuin palveluja. Ja tavallaan, jos palvelut rupeaa rapautumaan, niin myöskin veronmaksu halu heikkenee. Ja tässä on niin kuin, tavallaan myöskin tämmöinen, että sen takia tämä on niin kuin kokonaisuus. Tätä ei voi irrottaa, että nyt on vain tämä osio. Näissä on niin kuin, johtopäätöksiä, mutta se, että mä olen Mikon kanssa samaa mieltä tästä, niin kuin, tästä koulutuksen niin kuin,
tarpeellista laittaa niin kuin kuntoon. Tässä on paljon tässä niin kuin perusopetuksessa sellaista, jota meidän pitäisi saada paremmalle tasolle. PISA-tulokset kertoo osaltaan sen, ja sitten meidän ammatillinen koulutus, toisen asteen koulutus, niin siellä aika nopeasti laitetaan ne ihmiset, nuoret valitsemaan niitä omia suuntautumuksia ja muita, jossa niin kuin, laitetaan, me ollaan viety niitä työpaikoille sitä ammatillista opiskelua aika paljon, siitä ohjatusta, ja sekin vie osaltaan sitä niistä osaamisen kartuttamista, sitä teoreettista osaamista, mutta se, että sitä ohjausta tarvitaan, meidän pitää resurssoida sinne lisää, ja sitten on tämä korkea-asteeseen liittyvät asiat vielä oma juttunsa, että me ei pärjätä millään muulla tavalla täällä Suomessa, että me jokainen yksittäinen nuori, kukaan ei saa pudota siinä vaiheessa, kun pitää niin kuin valita, mihin lähtee menemään, ja tämä on niin kuin meidän ihan ykköskysymys, ja tämä on pienen kansakunnan niin kuin ainut niin kuin, tapa pärjätä, ja sitten pitää se kansakunta terveenä ja hyvinvoivana. Ne on ne ydinkysymykset. Joo, yksi kysymys molemmille, vaikka Mikko voit eka vastaa, niin mitä, voitaisiko me ottaa Ruotsista jotain mallia, että siellä on korkeampi työllisyys ja myöskin huomattavasti paremmassa kunnossa julkinen talous. Voisiko Ruotsista ottaa jotain käytäntöä? Heillä on oma valuutta, Suomella ei ole. Voitaisiin tietysti ottaa mallia, jos se musta olisi kiinni ja perussuomalaiset olisi kiinni, mutta näinhän ei haluta toimia ja me ollaan valittu tie mennä euroon, niin silloin me kuulutaan tähän yhteisvaluuttaprojektiin ja se on semmoinen, mistä nyt sitten ei voida ottaa Ruotsista mallia. Mutta jos puhutaan, niin kyllähän Ruotsissa on toteutettu erilaista politiikkaa, mitä tulee esimerkiksi työverotukseen. Niin siellähän on siis siinä mielessä ollut hauska tilanne, että sikäläiset demarit on esimerkiksi laskenut hyvin tienaavien ansiotuloverotusta merkittävällä tavalla, eli siellä ei ollut mitään solidaarisuusveroja. Ja sitten taas oikeistohallitukset on kasvattanut työtulovähennystä pieniä keskitulosten veroluokissa. Niin se on niin kuin ollut mun mielestä aika mielenkiintoinen havainto Ruotsista. Ja Ruotsista, mitä on kuunnellut haastattelua, esimerkiksi Björn Wahlroos on todennut, että sieltä kun aikaisemmin lähti miljonäärit esimerkiksi Britanniaan, niin he on lähtenyt palaamaan takaisin Ruotsiin. Sinne syntyy teollisuutta, sinne syntyy yrityksiä, sinne syntyy työpaikkoja. Ja tästä Suomi voi ottaa mallia. Ruotsissa on niin kuin tietenkin vanha. Suomi voi ottaa malli Ruotsista, että tänne vaan syntyisi yrityksiä. Se ei ole mikään mallinotto, siis se, että Suomeen syntyisi enemmän yrityksiä, vaatisi sen, että yrityksellä olisi hyvät syyt pysyä Suomessa. Ja ikävä kyllä, yrityksen ainoa houkutin ei ole matala veroaste. Yrityksen houkutin on myös se, että miten saa työntekijöitä. Onko työntekijät päteviä, onko työntekijät luotettavia, pysyviä. Ja jos leikataan keskiverto duunarin toimeentulosta edelleen jälleen kerran vieläkin, niin se tarkoittaa sitä, että myöskään yrityksellä ei ole mikään kiire Suomeen. Niin kuin tämä ei ole rakettitiedettä. Jos duunari ei voi hyvin, niin yritys ei myöskään voi hyvin. Niin pitkään kuin me ollaan poissa korporatistisesta mallista, kuten Jenkin mallit, missä työntekijöitä, niille voi maksaa niin vähän palkkaa, että vaikka ne vois huonosti, niin niitä on pakko silti ravata. Niitä on silti pakko ravata töissä, että niillä on varaa maksaa niiden vuokra, terveydenhuoltokustannukset, niillä on varaa maksaa niiden vuokra, niiden puhelinlaskut, niiden terveydenhuoltovakuutukset. Eli niin pitkään kuin me ei olla tilanteessa, missä työntekijä saa täysin vaan riistää, niin yrityksellä ei ole myöskään suurta intoa tulla Suomeen, jos täällä työntekijät ei ole hyvin voivia. Tämä on niin kuin jälleen kerran tämä suvakki kommari larppaaja mun sisällä, mikä sanoo, että se on yrityksen suuri eto, että työntekijät on luotettavia hyvin voivia. Mä oon ikävä kyllä, mä oon siinä mielessä mä oon aika joustamaton, että ihan sama mistä on kysymys, niin mä aina kannatan joka tapauksessa perusihmisen hyvinvointia. Ja tämä on jotain sellaista, minkä kyllä keskiverto yrityksen hallinto myös ymmärtää, että työntekijän pitää pystyä joko käymään riistettynä väkisin töissä, tai sitten on se tilanne, että työntekijällä pitää olla sen verran hyvät olot, että se tulee töihin. Niin kuin meillä Suomessa on myös, sosiaaliturvajärjestelmä on Suomessa myös kannustinloukkujärjestelmä. Jos Suomessa olisi suuremmat kannustimet tehdä töitä, niin yrityksellä olisi myös turvallisempaa tulla Suomeen. Jos meillä olisi perustulomalli, niin työttömän olisi helpompi ottaa mitä tahansa töitä. Se myös tarkoittaisi yritykselle paljon joustavuutta. Mutta ei, me ollaan huonossa tilanteessa, eikä niin kuin jälleen kerran hallituksen politiikka ei ole muuttamassa tätä systeemiä.
Aivan. Olli, sulla meni tonni sube rikki. Nice. Tästä onkin aika vauras maa, että se on, sillä on niin kuin pääomia enemmän kuin Suomessa. Se on ollut niin kuin Ruotsin niin kuin hyvä puoli, mutta niillä on kyllä niin kuin yritystasolla niin parempi neuvottelukulttuuri kuin Suomessa on. Että siellä on niin kuin rakennettu työpaikkatasolle niin kuin neuvottelukulttuuri sillä tavalla. Silloin yrityksiä hallituksissa on työntekijöiden edustus. Siellä on tulkinta etuoikeus tietyissä riitakysymyksissä, työehtosopimuksissa ja niin poispäin. Että niillä on paljon tällaisia, jolla on niin kuin vähennetty sitä keskinäistä kitkaa. Ne diskuteeraan paljon enemmän kuin me Suomessa. Et siinä meillä olisi niin kuin opettelemista. Ne puhuu niin kuin asioista enemmän auki. Ja meillä tätä puolta pitäisi olla enemmän. Ja tässä kun on verrattu Ruotsiin, ja se on noin kaksinkertainen markkinaltaan kuin Suomi. Sitten Tanska on samankokoinen valtio kuin Suomi. Niin se on 1/8 Suomen koosta, niin kuin maantieteellistä koosta. Niin se työmarkkina on paljon tiiviimpi ja paljon helpompi niin kuin työn perässä mennä, koska ei tarvitse pitkiä matkoja siirtyä ja noin poispäin. Mutta näitä voi verrata, ja näissä kaikissa on niin kuin hyviä puolia, mutta ei voi ottaa vaan niin kuin yhtä osaa sieltä. Pitää ottaa sitten niin kuin se kokonaisuus, jossa katsotaan, että saadaan tasapaino siellä. Tanskan kun mainitsit, niin just katsoin ennen tätä nauhoitusta, että siis Tanskassa nimenomaan, siellä on hämmentävä alhainen työttömyys, oliko se vain 2%, siellä on nimenomaan... Esim. Irtisanomissuojan heikennystä perustellaan Tanskan mallilla. Mutta oikeistohallitus unohti, että siellä on vastavuoroisesti korkeampi työttömyystuki. No niin, se, niin, niinpä tietysti. Erittäin lyhyt tämä, tai niin kuin jyrkkä porrastus tässä ansiosidonnaisessa. Vähän niin kuin siihen suuntaan, mitä... Ei, jos on 90% se ansioturva ja 2 vuotta. Sanoisin nyt sitten väärin. Joo. Vittu, siis... tämä jäbä on bängeri. Maksimi oli 2600 vai 2700 siellä ansioturva. Niin, mutta eikö siellä ole siis jyrkkä tämä porrastus nimenomaan, että se alkaa putoa? Ei siellä ole porrastus ollenkaan. Okei, no sitten mä... Joo, Ruotsissa... Jäbä tietää kaiken. Porrastus. Joo, Tanskassa, jos et sä hait töitä, niin silloin siinä on tota noin, niin pudotus. Tanskassa, jos sä hait töitä, eli sut velvoitetaan tekemään. Tanskassa niin, on aika siis kova. Siis silloin, jos et sä... Niin, siis Tanskassa aktiivinen. Oli tämä, että sun piti hakea, oliko se 1,5 työpaikkaa per viikko? Joo, siellä pitää hakea aktiivisesti. Ja valmis vastaanottaa. Niin ja valmis vastaanottaa, ja sitten siellä on se ero Suomeen nähden, että jos meillä on niin työ... TE-toimistoissa ja kunnilla yhteensä noin 4000 ihmistä tekemässä tätä työnvälitystä, niin Tanskassa se on 12 000 ihmistä. Et niillä on niin kuin paljon parempi konekin tässä välittämässä tätä työtä, ja ne vie niitä paljon niin kuin, jatkokoulutuksen ja muuta. Et niitä pitää olla aktiivisia tässä näin myös siellä Tanskan päässä. Ja se markkina on tosiaan, kun se on vähän pienemmällä alueella tai aika paljonkin pienemmällä alueella, niin se on helpompi siirtyä. Meilläkin on ongelma, että meillä on työttömiä tuolla Kainuussa ja täällä olisi töitä tai muuta. Ei tällaisia etäisyyksiä on muissa Pohjoismaissa. Mutta siis nimenomaan tuo, että voisiko se toimia Suomessa, että olisi velvoittavuus ja sitten jos olisi enemmän myös sitä palvelua? No meillähän tulee karenssit, jos et lähe ja sitten tässä on pientä kannustavuutta tässä työttömyysturvassa, jossa lähdet niin kuin aktiivitoimiin. Siellä on pieni kannustavuus siihen osaan ja se on kannustanut ja siellä käy ihmisiä kyllä. Mutta et lisäisi sitä? No mun mielestä tässä on nyt aika kovat sanktiot päällä, jos ei lähde niin kuin, ja sitten jos itse sanoo itsensä irti, niin myös tulee karenssi siihen työttömyysturvaan, että et sä saa sitä heti. Että on meillä tällaisia niin kuin negatiivisia sanktioita, jos voisi sanoa, tai kannusteita. Joo, miten Miko, ton tyyppinen, että lisättäisiin vielä velvollisuutta nykyistä. Uskoiko sä, että toi on semmoinen, mihin hallitus joutuu mennä? No en tiedä, nyt esimerkiksi meillähän on TE-palveluiden siirto kunnille. Sitten meillä tulee esimerkiksi kassoille mahdollisuus järjestää tätä työllisyyspalveluita tämän hallituksen päätöksellä, mitkä, no tämä jälkimmäinen eli kassoille oikeus, niin Tanskasta oppineena niin voisin kuvitella, että onnistuessaan se on hyvä, koska nythän meillä on se ongelma aidosti, että mä en tiedä aina, että nämä työllistämispalvelut, niin kohtaako ne aidosti niitä ihmisiä, jotka siitä hyötyy. Eli kyllä on valitettavasti nähnyt lähipiirissä ja varmaan on kauhean moni muukin nähnyt niitä, että sinne mennään pyörittelemään sormia ja sinne otetaan esimerkiksi asiakkaaksi sellaisia työttömiä, joista tiedetään, että ne on hyvin, hyvin vähän aikaa työttömänä ja tulee työllistymään, mutta sitten meillä on tilanne, jossa on pitkäaikaistyöttömiä, jotka ei saa niiden palveluiden kautta merkittävää hyötyä. Ja mitä tulee vielä tuohon Ruotsiin, pakko sen verran palata, että se on ihan totta, että siellä on tavallaan yrityskohtaisesti työntekijöillä enemmän tavallaan valtaa, kuten esimerkiksi näissä hallituksissa. Mutta täytyy myös ottaa huomioon, että kun mennään tähän rusinat pullasta vertailuun, niin Ruotsissahan ei ole yleissitovia työehtosopimuksia. Eli se on siinä mielessä erilainen myös Ruotsin työmarkkina. Eli kyllähän se aina, jos tehdään muutoksia, niin silloin jotakin tapahtuu. Eli ei voi suoraan verrata keskenään siinä mielessä Suomea, Ruotsia tai edes Tanskaa, joilla molemmilla julkisen talouden tilanne on merkittävästi parempi kuin Suomella. Joo, nämä on just kokonaisuuksia. Pitää katsoa kokonaisuuksina se, että Ruotsissa työehtosopimusten kattavuus on samaa luokkaa kuin Suomessa, vaikka meillä on yleissitovuus. Meillä on niin kuin, tässä mielessä, ne on järjestäytynyt, ne arvostaa järjestäytymistä työnantajapuolella ja palkansaajapuolella enempi kuin täällä, että ne tekee sitä työtä. Se, mitä tähän TE-toiminnon siirtoon kunnille, niin sehän edellisen hallituksen aikana laitettiin liikkeelle, ja se on vaan niin kuin vahvistettu, että se siirtyy ensi vuoden alusta. Se on hyvä juttu, koska kunnat
Niillä on intressi saada ihmiset töihin myöskin omalta kannaltaan, että se tuottaa verotuloja kunnalle ja noin poispäin. Ja sitten siellä on tulla järjestelmässä se, että jos on pitkäaikaistyötön, niin se kunnan osuus tulee kasvamaan. Joo, se on hyvä asia. Ja se, tavallaan niin kuin kunnalla on insentiivi niin kuin saada ne ihmiset niin töihin. Että siellä on tämmöinen. Ja nyt kunnan ja sitten TE-toimiston palvelut on nyt niin kuin yhdessä. Ne oli erikseen ennen, nyt on yhdessä konttuurissa kaikki ja ne osaamiset on siellä ja niillä on niin kuin, oikeus niin kuin viedä niitä asioita eteenpäin parempi kuin tänä päivänä ja sitten se, että kunnat tekee aika paljon yritysten kanssa yhteistyötä ja monella tavalla ja tämä on yksi lisätapa. Jos haluttaisiin työn vastaanottamiseen kannustaa, pitäisi tukimallia muuttaa siten, että esimerkiksi 6 kuukauden koeaika katkaise tukiprosessia, jolloin koeajalla irtisanottava ei joudu odottaa tukea 2-3 viikkoa, siis hyvinkin, niin siis niin. Ei niin kuin niin, siis tosiasia, että ainoa mikä todellisesti kannustaa työntekoon on se, että se on kannattavaa. On kysymyksessä perustulomalli tai on kysymyksessä nimenomaan tämmöinen enemmän joustava malli työttömyysturvassa. Ne on ainoa tapa, millä sä kannustat ihmisiä tekemään töitä, on nimenomaan se, että se on niille kannattavaa. Ja nimenomaan toi tukiprosessi on pitkä ja tuskanen. Ei sitä ole, ei kukaan halua käydä sitä. Niin kuin, se on aika monelle etenkin pitkäaikaistyöttömälle ja sellaiselle vielä, jonka työkunto on heikentynyt. Se on aika iso riski niille lähteä ottaa työ vastaan, jos ne ei tiedä, tai jos ne ei tasatarkkaan tiedä, että tämä on työ, mistä ne selviää, tai työ, jonka ne lopulta kykenee saamaan. Ja panostaa mielenterveyspalveluihin, joka kolmas työkykyinen joutui työkyvyttömyyseläkkeelle MT-ongelmien vuoksi. Just oltiin Briteissä, oltiin tehty 60 sääri firmassa, oltiin tehty tutkimusta 4 päivän työviikosta. Ja lopputulos oli jälleen kerran, että tuottavuus parani suhteessa työaikaan, burnoutit, saikut väheni, työntekijät oli tyytyväisempiä, työntekijät viihtyi paremmin töissä. Jälleen kerran, kun ollaan päästy tutkimaan 4 päivän työmallia, niin siitä on ollut vaan ja ainoastaan positiivista näyttöä. Sen oli tarkoitus olla 1,5 vuoden kokeilu, mutta yli puolet näistä yrityksistä on ottanut nyt 4 päivän työviikon niin kuin käyttöön sen kokeilun jälkeen. Se kertoo jälleen kerran aika paljon siitä, että kun meillä on tämä, mihin me panostetaan, on se, että tehdään vaan tarpeeksi niin kuin mahdollisimman paljon tunteja. Kun tosiasia on se, että selkeästi on kannattavampaa tehdä vähemmän tunteja ja tehdä vähän äkäisemmin töitä. Että niin kuin joka kerta, aina sama juttu. Tapa, millä yritysten kanssa tehdään yhteistyötä. Ja se on ihan luonnollinen tapa. Ja sitten tämä kassojen mukaan ottaminen, niin kassat itse halusi sitä ja ne esitti sitä hallitusohjelmaneuvotteluissa. Unohdit mainita alussa, kun sanoit, että pelkästään työnantaja ja elinkeinoelämä sai tavoitteita läpi, niin sai sinne kassatkin. No kassat sai tämän, ne halusi tämmöisen vaikuttamisen ja se sopii hirveän hyvin, että se, kun kassat maksaa tämän ansioturvan niin kuin vakuutusmaksujen kautta, niin ne tulee sitten tähän työvälitykseen mukaan ja palvelemaan niitä yksittäisiä ihmisiä sitten myöskin. Tämä on hyvä kannustimet yksi yhteen. Mitä? Kannustimet menee yksi yhteen. Kannustimet menee yksi yhteen ja molemmilla on niin kuin intressi saada mahdollisimman nopeasti ihminen töihin. Sehän on se, niin kuin se ydinkysymys näissä. Että se kannustimet tulee kuntien taholta ja sitten se tulee. Valtiolla ei ollut samanlaista kannustinta, jos mä sanoisin tässä TE-toimistossa, koska se on ollut niin kuin, vähän niin kuin hahmoton orgaani tuossa noin. Että tämä kuuluu meidän virkavelvollisuuden tehdä tätä, mutta siellä ei ole sitä kannustinta, että jos me ei tehdä tätä, niin se on sitten niin kuin koko valtion niin kuin juttu. En tiedä, onko se paljon vaikuttanut siihen, mutta kunnilla on ainakin vaikutus. Siinä on intensiivi. Intensiivi tehdä se. Joo, mitä te ajattelette siitä, että jos työmarkkinat ei joutu, niin sitten yritykset alkaa palkata ihmisiä freelancereina. Ja niin kuin alustatalous on yksi, mutta myöskin pienemmätkin yritykset sitten ikään kuin työllistää tämmöisen freelancerityyppisesti. Sitä tapahtuu. 200 000 ihmistä on tänään tämmöisiä yksinyrittäjiä ja muita. Ja se tulee olemaan erityisesti näillä tavallaan vähän niin kuin uusilla alueilla, jossa niin kuin, syntyy niin kuin uutta työtä, niin ne ensimmäiset on tällaisia yksinyrittäjiä ja sitä kautta sitten mahdollisesti kasvaa ja tämä on yksi semmoinen ilmiö ja meidän kaikkien pitäisi miettiä, että mikä on niiden niin kuin turvan rakenne sitten semmoisessa tilanteessa työskentelevät ja ne on aika monetkin ihan samanlaisessa asemassa kuin palkansaaja siellä yrityksessä. Koska just miettii, että kun toi lisääntyy, niin kertooko se siitä, että nämä on liian jäykkiä esimerkiksi nämä työehtosopimukset? No mun mielestä se ei kerro siitä kauheasti, koska ainahan on ollut yksinyrittäjiä. Mut
mutta ja ne on aina ollut niillä uusilla alueilla käytännössä. Ajatuksia tähän. Niin vaikea se on sanoa, mutta kyllähän se nyt jostain kertoo, että nyt meillä mainostetaan pitkin telkkareita kaiken maailman kevytyrittäjäpalveluita ja syntyy tämmöisiä niin kuin hyvin kevytrakenteisia yrityksiä, yksinyrittäjiä, jotka laskuttaa laskutuspalveluiden kautta. Että jostainhan se kertoo, että tällaiseen on menty ja jos ajatellaan monia tavallaan toimialoja, vaikka no rakennusala on hyvä esimerkki, niin kyllähän sielläkin on merkittävissä määrin esimerkiksi toiminimellä toimivia, no on yleensä niitä osaajia niin sanotusti, jotka oikeasti tietää, mitä tekee, ne haluakin tehdä toiminimellä tai yksinyrittäjänä, osakeyhtiönä niin töitä, mutta että kyllähän se jostain kertoo, että tavallaan tilanne on se, että nykyään mennään mieluummin vaikka tekemään sen kevytyrityksen kautta sen sijaan, että työllistyttäisiin siihen yritykseen työntekijänä. No, mutta tietysti se toimii esimerkiksi hirveän hyvin sellaisessa tilanteessa, että sä oot opiskelija ja sä tarvit jostain jotain pientä lisätuloa pikkusen, voit tehdä silloin tällöin joskus ja jouluna. Niin se on kauhean kätevä tapa, että sä voit tavallaan olla oman elämässä herra ja laskuttaa silloin, kun sulle sopii ja tehdä töitä silloin, kun sulle sopii. Näissä on, ja tapahtumataloudessa on niin kuin aika paljon sitä yksityyrittäjyyttä ja semmoista, ja esittävässä taiteilijoissa on muita. Ja tässä on niin kuin mielenkiintoinen tämä vuokratyön määrä, kun se kasvaa myöskin, on kasvanut tässä. Niin se just siihen työvoiman joustoon liittyvä asia, mutta siinä Ruotsissa ja Suomessa on niinku ero, että Ruotsissa se vuokrafirma, kun ottaa sen työntekijän sinne, niin sillä on tietyllä tavalla suurempi niinku into pitää sitä siellä työmarkkinalla, koska se joutuu vähän siinä maksamaan sitä, jos se joutuu odottamaan sitä työpaikkaa niin sille työntekijälle. Ja Suomessa se on niin, että jos se työ loppuu, niin se loppuu se vuokraviran maksuvelvollisuus. Ja tavallaan niin kun siellä on vähän erilainen malli. Ja siellä on monet nuoret menee se vuokrafirman kautta työmarkkinoille, menee kokeilemaan erilaisia työpaikkoja, että mihin mä voisin oikeasti, mistä mä voisin tykätä. Ja se on paremmin jotenkin hallussa siellä Ruotsissa tämä. Jaas, bitch! Ei ongelmat ole sielläkään, mutta se on niin paremmin hallussa. Ja siinä vuokrafirmalla on tullut vähän enemmän vastuuta huolehtia siitä, että löydänpä tuolle Pekalle töitä tässä nyt ja niin poispäin. Mm. On esimerkiksi hoiva-alallekin tullut Suomessa nyt näitä tämmöisiä ratkaisuja. Että se on tullut ihan työvoimapulasta johtuen, että se on niin kuin joku hyvinvointialue tänä päivänä, niin joutuu paikkaamaan sitä hoitajapulaa ja hoitohenkilökunnan pulaa, niin ne joutuu niin kuin vuokrafirmoista hakemaan. Ja sitten on sielläkin tullut sitä, että osa palkansaajista haluaa tämmöisen vähän vapaamman niin kuin tilanteen omaan työhönsä, että voi sijoittaa sitä työaikaa. Ja vuokrafirma on siinä hyvä. Elämäntilanteesta johtuja voi olla, niin kuin, ja kun tietää, että työitä on olemassa. Joo. No niin, siis se, mitä vuokrafirmoista tiedän, niin sehän on aina vähän sillä lailla, että tavallaan niin kuin omakohtaisen kokemuksen kautta, että sieltähän sitten ei aina välttämättä tiedä, että mitä sieltä sitten tulee sinne työpaikalle. Mutta jos ajatellaan niin kuin vuokrafirmojen käyttöä esimerkkinä rakennusalalla, niin kyllä se yleensä on suunniteltu semmoiseen niin kuin tavallaan avustavaan työhön tai tilanteeseen, jossa yritykselle syntyy jostain syystä enemmän kysyntää sille työlle, kuin mitä sillä on tavallaan tarjota omia työntekijöitä siihen työhön jollakin yksittäisellä hetkellä. Johonkin työmaalle tarjotaan kiireapua nopeasti, niin sitten voidaan käyttää sitä vuokrafirmaa. Se on hirveän kätevä siinä mielessä, että sä voit ottaa sieltä vaikka pariksi viikkoa jonkun tyypin, sä tiedät, että sulla on sille hommia, ja pidät sen pari viikkoa, ja sitten kun se loppuu ne hommat, se on vaikka etukäteen tiedossa, että sen jälkeen ei ole uusia työmaita, niin sitten siitä päästään nopeasti eroon, ja se työnantaja, joka sen vuokrafirman sinne soittaa, niin ei sen jälkeen enää kanna sitten vastuuta, että sille vuokrafirmalle tosiaan sitten. Ja yleensä sieltä tulee opiskelijoita, nuorempaa väkeä ja toisinaan hyviäkin työntekijöitä. Ei se sitä kerro, että vaikka olisi vuokrafirmalla, niin ei voisi olla hyvä työntekijä, mutta kyllä se on vähän arpapeliä tietysti. Sitten niissä on kuitenkin se, että kun se vuokrafirman työntekijä otetaan siihen työyhteisöön, niin sillähän ei ole sitä työyhteisöä niin niitä kaikkia käytänteitä tiedossa. Ja se on tavallaan vähän just tällaisessa tilanteessa, että se joutuu tekemään niitä suorittavia töitä ja ovat niissä mukana, mutta sitten kun se työyhteisön niin kuin osaamista pitää nostaa, niin sitä ei sinne vuokrafirmaan tyypille pystytä nostamaan sitä osaamista. Se tulee sillä olemassa olevalla henkilöstöllä. Tässä tavallaan niin kuin kausivaihteluissa ja työvoimavaihteluissa vuokrafirma on ihan asiallinen. Ja sitten, jos pystytään tarjoamaan vuokrafirmassa, on ihmisiä, jotka haluaa tehdä ja vaihtaa paikkaa, niin se on tietyllä tavalla turvallinen tapa tehdä sitä myöskin. Mm. Otetaan viimeinen kysymys tähän jaksoon. Niin miten saataisiin lisää sit työllistäviä yrityksiä Suomeen ja ehkä uusia yrityksiä vielä? Kumpi haluaa ottaa ensin? Kummalla on valmis resepti suoraan? No, me oltaisiin yrittäjä. Hän melkein onkin yrittäjä. Niin, no en sentään. Niin, mutta kyllä mä sanoisin, että se mitä alussakin puhuttiin, niin jokainen niissä yrityksissä oleva työntekijä, toimihenkilö haluaa niin kuin menestyvän yrityksen, niin se henkilökunnan osaamista huolehtiminen, ja siellä on kuitenkin se potentiaali kasvulle olemassa. Ja sitten siellä kun hyödyntää sen osaamispotentiaalin parhaimmalla tavalla hyvällä vuorovaikutuksella ja johtamisella, niin kyllä sieltä niin kuin aina ideoita löytyy. Ja sitten totta kai yrittäjä itse ja omistaja itse on myös avainasemassa. Että kyllä
Ja se on ihmisistä kiinni kuitenkin viime kädessä, niiden taitojen kasvattamista ja olosuhteista. Eli tämmöisellä järjestelmätasolla jatkettaisiin kuten ennenkin käytännössä? No järjestelmätasolla voidaan painopisteitä siirrellä. Meillä on näitä keinoja, millä voidaan, niin kuin tässä puhuttiin tästä TKI-vähennyksestä, niin se on yksi tapa, jolla yritys laitetaan niin miettimään, että olisiko meillä joku, millä me tehtäisiin toimia paremmin, ja me saadaan siitä vähän, kun me panostetaan siihen, niin me saadaan verohyötyä, ja se kannustetaan sillä tavalla esimerkiksi. Vittu, se oli kova. No ykkösenä voisi mainita osaamisen, eli kun sä, jos sä oot työnantaja, niin sä haluat itsellesi parhaat työntekijät, se on se lähtökohta, jolloin työmarkkinoilta pitäisi löytyä osaavaa työvoimaa. Tämä on ihan ykkösasia, siihen on panostettava, niin yliopistoissa, korkeakoulussa kuin ammattikoulussa. Tämä on ihan ykkönen. Sitten toinen on se, että sillä työnantajalla sille syntyy kysyntää. Eli tavallaan nyt meillä on tilanne, että jos ajattelet, että... Olen tehnyt töitä viidessä eri vuokrafirmassa. Ongelmia oli usein palkanmaksussa, työvaatteissa ja työajoissa. En muistele noita aikoja lämmöllä. Hyvä puoli oli, että sai CV helposti täytettä. Niin, tiedätkö, fiilaan. Fiilaan, kyllä. Miksi me ei saman tien vaan oteta orjat työllisty Suomeen? Se olisi aina hyvä ja kannattava ratkaisu kaikille muille paitsi orjille. Minttu laittaa pinkkiä paskaa, Mintulla taitaa olla jotain asiaa. Ei ilmeisesti ollutkaan. Että työntekijälle maksetaan 3000 euron palkkaa, niin kyllä se pääsääntöisesti yrityksessä lasketaan kakkosen kertoimella, että mitä pitää tulla sisään firmaan, siis vähintään kakkosen kertoimella. Eli 6 tonnia sisään firmaan, että voit maksaa 3 000 palkkaa. Niin ollaan tilanteessa, että meidän on pakko saada kevennettyä verotusta tai jotenkin saatava meidän työli esimerkiksi hallintaan työmaksut työntekijän palkasta. Mintulla on tyylissä, että se niin on minullakin. Kynnys kasvaa, eli saadaan syntymään niitä työpaikkayrityksiä. Niin nämä on niin kuin ihan keskeisiä. Ja sitten 3. Toisaalta myöskin se luottamus sille yrittäjälle siitä, että tämä yhteiskunta arvostaa yrityksiä ja haluaa, että tähän maahan syntyy lisää yrityksiä, jotka palkkaa työntekijöitä, eikä niin kuin välillä tuntuu siltä, että tässä maassa on vain oikeuksia kaikilla muilla, paitsi yrittäjillä, jotka synnyttää niitä työpaikkoja. Eli tämä on niin kuin yhteispeliä. Pitää olla sillä työntekijällä hyvä työpaikka, mutta sillä niitä työpaikkoja ei ole, jos ei ole niitä yrittäjiä. Ja siihen on saatava panostettua kaikki mahdolliset keinot. Ja siihen tämä hallituskin muun muassa tähtää. Ja lisää toimia selvästi tarvitaan. Ja kyllähän se niin on, että vaikka me mitä tässä sanotaan, niin yritys, kun se palkkaa ihmisen, niin se palkkaa sen siihen tarpeeseen, mitä siellä yrityksessä on. Että se, ja silloin, kun se hakee sinne, niin se hakee just parasta osaamista ja parasta tyyppiä siihen, joka tulisi sinne töihin. Että se on kuitenkin se ydin, mikä tässä viime kädessä on. Ja tarve syntyy kysynnästä, ja jos ei ole kysyntää, niin silloin tarvetta yritykselle ei synny. Joten meidän täytyy saada aikaiseksi sitä kysyntää, ja siinä mennään muun muassa tähän verotukseen, minkä takia on tärkeää, että me säilytetään niin työntekijöillä kuin omistajilla ostovoima synnyttää investointeja tähän maahan, ja työntekijöille siihen, että ne pystyy käyttämään sitä palkkaansa muuhunkin kuin esimerkiksi asumisen, liikkumisen tai ruoan kustannuksiin palveluihin, jotka itsessään synnyttää lisää työpaikkoja, palvelusektori tähän maahan, sisämarkkinoille. Nämä on tärkeitä asioita. Joo, itse asiassa ihan vika vielä, niin tähän voi vastata lyhyesti, että mitkä terveiset lähettäisitte nyt lakkoilijoille, lakossa oleville? No mä lähettäisin kaikille osapuolille, että menkää neuvottelupöytään, kyllä se ratkaisu sieltä löytyy. Mä muistuttaisin, että vaikka painostetaan lakkoon, niin sinne ei pakko mennä, ja jos haluat mennä lakkoon, niin sitten menet lakkoon. Ja toisaalta sanoisin SAK-johdolle ja Jarkolle, että mä en ymmärrä, minkä takia te poistuitte neuvottelupöydästä, lähditte sieltä ihan omiin itseninne kävelee pois, kun te olisitte voineet pysyä siellä ja pyrkiä neuvottelemaan. Tuokaa itse esiin omat ratkaisunne, millä saadaan tämä maa pelastettua, niin en epäile, etteikö niitä voitaisiin. Ei. Mä en voi uskoa, että toi onnistui ensimmäisellä. Mä en voi uskoa, mutta mä oon yli budjetin. Mä en halua olla yli budjetin, joten mä korvaan ton puulla. Korvaan ton puulla. Okei, nyt mä oon alle budjetin. Nyt sen täytyy onnistua. Mä en voi uskoa, että tämä onnistui mulla näin helposti. Okei. Okay. Se ottaa huomioon siinä. Ja siis huomioidaan nyt se, että ihan tosissaan. Okei, okay, annetaan loppuun. Okei, okay, hyvä. Kiitos Miko ja kiitos Laura. Kiitos. Kiitos. Huomioidaan nyt ihan tosissaan se, että ne, jotka on kieltäytynyt neuvottelemasta, se on hallitus, joka sen on, siitä on kieltäytynyt. AY-liike on kertonut, että mitä vaatii neuvottelu. Ja hallitus kieltäytyy kohtaamasta AY-liikettä ollenkaan.
Se on se, mikä aiheuttaa tämän tarpeen lakkoilulle. Se on se, mikä aiheuttaa tämän työtaistelun. Ja sen, että AY-liike ei lähde neuvottelemaan, koska missään, mitä ollaan haluttu, ei kohdata. Hallitus on kaavaillut paljon uudistuksia, sellaisia, joilla ei ole välttämättä työllistäviä vaikutuksia, joilla on työntekijöiden oikeuksia heikentäviä vaikutuksia. Nämä on sellainen juttu, mitä AY-liike ei hyväksy. Mutta kysymys on neuvottelusta, että miten paljon voidaan hyväksyä, pitäisi tehdä kompromissi. Mutta hallitukselle ei ole mitään halua tehdä minkäänlaista kompromissia. Jos hallitus ei lähde tavoittelemaan neuvotteluita, minkä takia AY-liike lähtisi neuvottelemaan? Että tässä on tilanne, missä kummatkin nyt fleksaa niiden lihaksia. AY-liikkeellä on suomalaisten tuki ja kannatus takanaan. Hallituksella ei ole. Hallituksella on päätäntävalta. Hallitus on se, joka esittelee lait ja uudistukset. AY-liike voi vaan ja ainoastaan vastustaa niitä. Mutta hallituksella ei ole kiinnostusta lähteä neuvottelemaan. Se on syy sille, minkä takia AY-liike ei ole neuvottelemassa. Mikko pitäisi laittaa sellaiseen pöytään, missä on kaksi hänen vastaista tahoa ja kysyä, miksi lähdit, etkä sopinut. Niinpä, nimenomaan. Hallitus haluaa vaan, että kaikki hyväksyy kaiken paskan, minkä ne viskoo. Niin. Ei niitä kiinnosta keskiverto-ihmisen hyvinvointi. Ei niitä kiinnosta duunarin hyvinvointi. Mutta nyt heittäkää viimeistyvät jutut, sit mä lähden pois. Mä kusen housuun ja mä haluan katsoa formuloita. Kyllä striimi on loppumassa juuri nyt. Viimeiset hyvät jutut. Sitten nähdään sunnuntaina seuraavaksi. Sunnuntaina kaiketi bailataan, koska tonni tuli täyteen. Tärkeä. Täytyy bailaa tai jotain. Ehkä mä saan blacklistinkin vielä joskus toimii. Huomenna meidän pitää hauskaa kaverin kanssa. Nice. Oikein. Eikö me tästä vaan eteenpäin jatketa sitten. Hei hei, nukkukaa hyvin kullanmurut, viikonloppu lähenee. Kyllä, nukkukaa hyvin kaikki. Kellohan ei ole vielä edes 8:30, mutta nukkukaa hyvin. Minä sanon kiitos, minä sanon näkemiin ja minä sanon hei hei.